Pyöräytetään tässä samalla ruutuun Sotkamon ulkopelijärjestys. Siinä ei tietenkään minkäänlaisia muutoksia ole. Tässä näette kuvaruudussa tuon ulkopeliryhmityksen. Tämä on ennen kaikkea se takatilanne ryhmitys. Tässä ottelussa Nelonen Proon kommentaattori vieraana on Antti Eteläpää. Tervetuloa lähetykseen mukaan. Kiitos paljon. Antti, heti tähän alkuun poimi muutamia avainasioita, kun lähdetään tähän toiseen välieräotteluun ylipäätään. Avataan niitä tietysti katsojille lähetyksen aikana enemmän, mutta minkälaisia suurimpia avaintekijöitä, kun lähdetään tätä peliä pelaamaan? No näkisin, että tässä on 3 suurta ja 2 tänään kentällä, eli Sotkamo ja Joensuu, ja kotiuttaminen, niin kuin Mikko Kuosmanenkin sanoi, on ihan ykkösasia. Ja sitten siihen liittyen se kärjen onnistuminen, eli pelaajanumerot 1-3 pitäisi saada onnistumiset tuossa omassa tehtävässään yli 70%. Ja kotiuttamisen osalta, niin kuin todettiinkin tuossa noin, niin jos se ylittää yli 40, niin se on jo hyvä. Ja Sotkamolla tosiaan viime pelissä 50, niin se on suorastaan jo maaginen. Ja ulkopelissä läpäreiden estäminen ja takapalojen ottaminen on semmoisia avainasioita, että millä pystytään tukeuduttamaan se sisäpelijoukkueen peli. Niin tuntuu, että Sotkamolla tuon ykköspalkin jälkeen kotiuttajia on enemmän materiaalissa kuin Joensuulla. Poimitaan tietysti Juha Niemi sieltä esiin. Joensuun kotiuttajan rintamalta ensimmäisessä pelissä kotiutusprosentti 50. Eikö se ole hyvä? Se on todella hyvä, ja nimenomaan Jokerille, jolla siunaantuu tilanteita. Juha Niemellekin tuli viime pelissä niitä 6 ja hän sai niistä sen 3 lyötyä, niin se on riittävä määrä kyllä näissä peleissä niin otteluvoittoon, mutta sitten vastaavasti voi ajatella, että Roope Korhosella 4 tilannetta ja hän löi niistä jokaisesta juoksun, niin se on jo ihan superonnistuminen. Näin pääsee toinen välieräkamppailu käyntiin. Katsotaan, mitä lääkkeitä Toni Kohonen on keksinyt Timo Kalliota vastaan. 8/8 oli Timo Kallion kentälle menot tuossa ensimmäisessä välieräottelussa. Nyt ei tarvitse lyödä lainkaan. Ja tässäkin ehkä tilanne, että Kohonen yritti mahdollisimman lautasen reunaan pistää ja sillä tavalla sekoittaa, koska idiootti varmassa kunnossa on Kallion. Kyllä, ja nimenomaan se, että hän syöttää se itsensä päin, niin se tarkoittaa sitä, että hän yrittää saada sitä lyöntiä avautumaan tuonne keskelle päin, että saataisiin polttopaikkoja, koska Timo Kallio on todellakin varmassa kunnossa nyt tuossa pompussa, niin edes vähän ulkopelaajien mahdollisuutta polttaa siitä. Mitäs kertoo ensimmäinen vaihtolyönti? Kallio ykköselle, merkistä lyödään ja rajayritys. No Jussila Tuomas on nyt ollut tänä vuonna semmoilla, että hyvin monesti jopa sellainen, että hän jättää viimeisen varaa ja 2 tulee ensimmäistä lyönneistä tulee noita läpäriyrityksiä, niin kuin tässäkin, eli viimeisen varaa, ja siinä tehdään nyt sitten todennäköisesti myös kovaa, koska jos Jussila lyö pienen lyönnin, niin siinä ottaa kyllä Sotkamo joka tapauksessa 1 palon jostakin. Että Takaväärä tulee Kohoselta ja sitten laittomaksi lyö Jussila kaikki 3 ensimmäistä lyöntiään. Ei ollut ihan normaali mielestäni pelin aloitus, millä tavalla peli ja jaksot pitää aloittaa. No ei todellakaan, mutta semmoinen periaate nyt Sotkamoa vastaan pelatessa on se, että joka lyönti aina enemmän tuo heidän ulkokenttänsä ykköstilansa liikkuu kakkoselle päin, ja oikeastaan se paras lääke siihen on lyödä reunoille lyönnit ja nimenomaan viimeisellä, mutta tietenkin sitten, että menopesään tuo rajalyönti, mitä Jussila yritti, niin siinä on jopa pahimmassa tapauksessa 2 paloa mahdollisuus tehdä. Matala pomppu Kiviseltä, Niko Korhonen heittää kuitenkin kakkospesästä pallon ohi. Tiukka pesäkilpa olisi muuten tullut, siellä tuulitteli Lauri Kivinen tämän onnistuneen suorituksen jälkeen. Kiviselle löytyi todella paljon luottoa pelinjohtaja Pennaselta. Ensimmäisessä välierässä merkki oli milteipä koko ajan päällä, kun Kivinen oli mailan varressa. Aleksi Rautiainen tulee seuraavaksi lyömään, ei ole merkki päällä, ja Rautiaisen ensimmäinen lyönti on epäonnistunut, se menee kakkoskulmauksesta laittomaksi. 1 palolla Aleksi Rautiainen on tätä tilannetta purkamassa. Joko toisella lähdetään viemään. Kyllä, molempia viedään ja sinne jää. Ja takapalon tästä pystyy Hartikainen tekemään, ja takapalojen merkitys, se taatusti tulee korostumaan tässä kamppailussa. Kyllä, ja nyt on 2 ristiä taululla, ja pahimmassa tapauksessa tarkoittaa sitä, että Jomalle ei jää niin kuin se 1 kotiutusyritys, vaikka lyömässä on vasta numero 5 Mikko Kemppainen, ja tietenkin Joma haluaa viedä tämän
vuoronsa mahdollisimman tuonne loppuun saakka. Ja Juha Niemelle yritetään nyt tehdä se tilanne millä hyvänsä. Mutta kannattaisiko nyt Sotkamon pudottaa koppi maihin? Jos Niemi epäonnistuisi, niin kutosesta lähtisi ja saattaisi rullata jopa jakson loppuun. Näin ei kuitenkaan. Näin ei tapahtunut, mutta sekin sitten, että kyllä se Joma hyvin pitkälle turvaa sen oman pelinsä tuohon ykköskeulaan. Eli tälle kakkoskeulalle Henri Litmanen, ja jos siinä otetaan näitä nuoria eteniä jokereita, niin heille siunaantuu ehkä semmoinen 1 paikka jaksollaan. Eli pääsevät pelaamaan aktiivisesti ehkä 2 kertaa peliaikaan tätä peliä. Niin kuin tästä katsojat huomaatte, Henri Litmasellakin vasuri lyöjällä, aurinkolasit on päässä heti tähän ottelun alkuun kello 16 vähän poikkeukselliseen aikaan. Normaalia ajatellen tässä peli alkaa täällä Miettimäen pesäpallokentällä ja vasurilyöjille tässä ainakin ensimmäisellä jaksolla aurinko paistaa aika suoraan silmiin. Kyllä, ja tuo oli jo maaginen tuo Toni Kohosen takakierto tuossa noin, eli voisi sanoa, että kiertohaku, mutta Litmasen lyönti oli niin hyvä, että siitä ei päässyt polttopaikkaan. Ja nyt tässä kyllä lähdetään viemään, eli saadaan nyt sitten Juha Niemelle se yksi tilanne, ja mielenkiintoista nähdä sitten, että miten Sotkamo lähtee rakentamaan sitä omaa ulkopeliensä tässä. Juha Niemi 2 ristiä on jo rasitteena. Niemi kotiutti ensimmäisessä välierässä 3 kertaa. Nopeasti Kohonen pistää syötön ja siinä on juoksu. Loistavat lähdöt ottaa Timo Kallio. Juha Niemen lyömänä, Timo Kallion tuomana. Lukemat ovat 1-0. Hieno lyönti tuosta kolmossauman päältä. Aivan ottamaton lyönti. Se ei ollut merkkilyönti, mutta Niilo Piiponiemi joutuu lähtemään sivuliikkeeseen ja Timo Kalli on tänä päivänä niin hyvässä juoksukunnossa, että ei minkäännäköisiä polttomahdollisuuksia tuossa. Ja sitten Niemi järjestää vielä Aleksi Rautiaisen kolmospesälle. Ja tietysti se huomio on tietysti sellaisiakin katsojia, jotka eivät tuota perjantain ensimmäistä välieräottelua nähnyt. Niin täytyy muistaa, että se oli tämän kesän ehdottomasti kovatasoisin pesäpallopeli, kun merkki on päällä ja takalaittomaksi Niemi lyöntinsä lyö. Todella kovatasoinen peli ja itse asiassa siinä tehtiin 2 ensimmäiseen jakson 13 juoksua. Ja niistä ainoastaan viimeinen toisella jaksolla oli sellainen, mikä ei ollut täydellinen lyönti, vaan oikeastaan lahjajuoksu. Tässä vielä Niemen kotiutus uudestaan. No se on kyllä täydellinen lyönti, eli Juha Niemi pystyy lyömään palloa noin 190 kilometriä tunnissa ja tuo oli ihan nappiosuma tuohon keppiin, että ja se oli aivan samanlainen lyönti mielestäni kuin Roope Korhosella yksi sivallus oli tuossa ensimmäisessä välieräottelussa. Silloin kuvio oli erilainen Joensuulla, mitä nyt Sotkamo pelasi Niemeä vastaan. Niin kuin Roope sanoi haastattelussa äsken, niin ihan sama mikä kuvio. Täydelliselle lyönnille on se tila. Se on juuri näin ja kun Juha Niemi on lyöntikunnossa tai Roope Korhonen on lyöntikunnossa, niin he voisivat huutaa tuonne ulkokentälle, että menkää pojat jonoon tuohon, no, että siihen tulee, mutta onnistuessaan se on juuri tuomusta, että se on täysin ottamattomia, että käytännössä kopparille jää muu tehtävä kuin vaan pistää se pallo poikki, että se ei pääse läpi. Sinänsä herkullinen aloitus tälle kamppailulle, että alta vastaan ja Joensuun mailla pääsee tässäkin ottelussa johtoasemaan heti ensimmäisen aloittavan jälkeen. Sotkamossahan Joensuu johti 2 juoksulla ensimmäisen sisävuoron jälkeen ja voitti lopulta tuon jakson, vaikka Sotkamo kävi siinä johtoasemassa. Sotkamo voitti sitten toisen jakson, supervuoroparissahan molemmat mössivät oikein urakalla, ei edes kakkostilanteita ja kotiutuslyöntikilpailussa 5 ensimmäistä paria eivät tuoneet tulosta, vaan 1-1 tilanteessa oltiin ja sitten 3 seuraavalla parilla jatkettiin ja Sotkamo oli parempi. Tässä näkyy nyt Petri Pennanen, pelijohtaja Jomalla, niin tuo ulkopeliviukko, joka on hyvin metkan näköinen, että siinä näyttää olevan 4 valkoista läikkää ja sitten 3 eri väristä ja sillä hän näyttää niitä merkkejä tuonne ulkopelille, miten hän haluaa sitä takatilannetta pelattavan. Ja näistä katsotaan tietysti kuvitusta heti, kun Sotkamo miehiä kolmospesälle ja ajolähtöjä saa tehtyä. On siis aivan erilainen laikka kuin tuo laikka, millä sisäpeliä johdetaan. Niko Korhonen pomputtaa itsensä kentälle ja Niilo Piiponniemi viemään eteenpäin. Piiponniemi oli lähes erehtymätön ykkös-kakkosvaihdoissa Sotkamossa ja onnistuu tässäkin. Aika paljon sumppua mielestäni tuli tuohon etukenttään ja väliin jäi paljon tilaa. Sinne Piiponniemi sijoittaa. Kyllä joo, ja sillä lähdetään hakemaan se, että Niko Korhosella on valtavan nopeat jalat ja että pienelle ei jää minkäännäköistä tilaa, mutta mikäpä siinä nyt on muu reagointitapa sitten, että siihen on pakko lyödä kovaa ja Niilo Piiponiemi siinä onnistuu. Ja sitten tulee Antti Hartikainen vaihtotehtäviin.
3/4 oli hänen päävaihdot kakkos-kolmos välillä ensimmäisessä ottelussa. Vähän matala pomppu, Korhonen etenee hyvin ja tämä menee etenemisen piikkiin. Mikko Kemppainen ei pysty polttamaan. Kyllä joo, siinä Väiski Väisänen syötti pahan syötön ja tosiaan tuo pomppu aukesi hieman keskelle, mutta aivan maagisen nopeat jalat on kyllä Mikko Korhoselle. Eli voisi sanoa, että 99,9% Suomen pesäpalloilijoista olisi palannut kyllä tuosta noin, mutta Niko Korhonen ei. Niko Korhonen sekä kakkosella oleva Piiponniemi ovat niin kovassa juoksussa, että esimerkiksi tappikuppereilla heidän ei tarvitse edes ottaa ennakkoa niin kuin normaalisti tehdään kolmospesältä. Hartikainen järjestelee pesät täyteen, Toni Kohonen tulee lyömään ja nyt aika peruskuvio, nyt kun saadaan kuvaa myös ulkopelistä, se alkaa muuttumaan. Näitä nähtiin aika paljon, Mika Väisänen nykäisee ja heittää, nyt saattaa vielä muuttua ja tuleekin muutoksia. Tällainen niin sanottu tahkokuvio, eli ykkösvahti Kallio, jolla pallo on, kävi kuikkimassa, eli pelasi itsensä enemmän tuonne kolmospuolelle. Jälleen heiton jälkeen muuttuu, Kallio peruuttaa ja sitten syöttö nousee, merkki on päällä. Kohonen epäonnistuu lyönnissään, se tuomitaan etulaittomaksi. Tämä meni Joman suunnitelmien mukaan, tämä Kohosen ensimmäinen lyönti. Tonilla oli vähän vaikeuksia kotiutuksissa tuossa perjantain kamppailussa ja sitten viimeinen lyönti, pallo ainoastaan kenttään ja siinä kiinniottovirhe Timo Kalliolle. Piiponniemi etenee takaetenijänä ja saa ehkä pienen häirinnän tehtyä. Sotkamo tasoittaa 1-1. Kyllä, ja Toni Kohonen tunnetaan siitä, että hän tekee kaikki, mitä tekee tuolla sisäpelissä, niin ne on järkeviä ja nöyriä ratkaisuja. Tossa ei lähdetty mitään ihmeellistä keksimään, vaan hän lähti lyömään vaan tuommoista keskipompun näköistä. Vähän epäonnistukin jopa se lyönti, mutta siinä on menevä se toinen pomppu ja Timo Kallio ei päässyt siihen räpylällä kiinni ja taas vaihtuu kuviot ja nyt nähdään televisiokuvastakin, että ehkä tuossa keskellä kenttää olisi todella hyvä paikka ja Roope Korhonen varmasti etsii sitä suurinta saumaa, mihin hän sen kotiutuslyöntinsä nyt sijoittaa. Ja samalla tavalla kuvio muuttuu kuin Kohosenkin ensimmäiselle lyönnille ennen kuin syöttö nousee. Kotipesään Palo kolmoselle täpärä tilanne, sinne kuitenkin Hartikainen ennättää. Eli tuossa juuri kun se syöttölupa ja Väisäsen syöttömerkki tuli, niin nimenomaan Kallio lähti peruuttamaan ja nyt on Palon paikka. Kivinen tekee kyllä aivan varman palon tästä. Toinen risti on tässä näin. Niin hyvin pääsee Lauri Kivinen pallolle, että vaikka oli tietysti hyvä lyönti Roopelta, mutta Kivinen pääsee paljon vastaan ja on heti heittoasento valmiina. Hartikainen palaa selkeästi. Joo, ja nyt Lauri heitto olikin järkevää, eli hän heitti sen yhden pompun kautta. Todella kova matala heitto yhdellä pompulla tuohon Mika Väiselle. Hän pääsee siihen jopa ottamaan sellainen viruttamalla vastaan, niin tuo oli hyvä heitto häneltä. Mutta Laurilla on ollut just se ongelma, että aika usein hänen heitto nousee tuonne liian ylös ja Mika Väisänen on joutunut peruuttelemaan. Mutta tällä kertaa erinomainen polttoheitto ja 1-1 tilanne ja 2 ristiä taululla ja meinasi tulla sakkausta se Rautiaiselle, että lähti jo etenemään, vaikka Roope Korhonen oli tuossa ykkösellä. Kohonen haavoittuu kolmospesälle ja näin on Immo Rautiaisella vielä yksi lyönti jäljellä. Roope ykköspesällä, kuinka onnistuu koppi? Todella korkea on Väisäsen syöttö, mutta Immo nostaa tyylikkään kopin sinne Jonne Kemppaiselle. Etupesiltä haavat ja todellakin pieni muutos Sotkamon lyöntijärjestyksessä täällä takakeulassa on hyvin edennyt ja vaihtanut. Topi Korhonen on siirtynyt kutoseksi ja Kosti Rautiainen 7. Mitä luulet, että vaihdoksella haetaan? No varmaan just tätä, että nyt tulee näitä jämätilanteita ja Topi Korhonen menee sinne auraamaan, eli etenemään ja tosiaankin niin Komulainen tulee jo tässä ykköstilanteessa purkamaan ja sitten jäisi tosiaankin Rautiaiselle se kakkostilanne, eli siinä on nyt harvoin käytetty kakkoskeula. Ja Lauri Kivinen pelaa arasti tuon, eli turvaa vaan takakeskustaa kautta sitten kolmosen jatketta, eikä uskaltanut tulla yhtään vastaan. Ja nyt tietenkin sitten, että lähtikö pelijohtaja Kuosmanen hakemaan toista vaihtoa tässä. Kyllä, Jani Komulainen ei ollut siinä totutussa vireessä tuossa ensimmäisessä välieräottelussa. Ja se tietää kyllä tälle päivälle täyttä työtä Joensuun mailalle saada Komulainen kurin, koska aika harvoin Jani Komulainen on kahta omalle tasolle heikompaa peliä pelannut peräkkäin. Merkki on päällä ja Jani Komulainen parilla lyönnillä sivaltaa Topi Korhosen kolmospesälle ja takakeulasta mahdollisuus tehdä toinen juoksu. Kenelle jätetään kotiutusvastuu? Kosti Rautiainen, Markus Tuikka vai Jussi Korhonen? Kosti tulee seuraavaksi lyömään ja Kostillakin tietysti erinomaiset painuvat lyönnit, vapaat lyönnit ennen kaikkea, mutta nyt lähtee kyllä pitkälle tämä Kostin ensimmäinen yritys. Ja todellakin Komulainen itse vielä ykköspesällä. Yksi juoksuhan on tullut, eli yhtä juoksua pystyy tässä Sotkamo turvaamaan, jotta seuraava lyöntikierros lähtisi päälle.
Ja jälleen ulkopelissä vaihdoksia tulee ja tämä nyt tietysti katsojien kannalta ei niin hirveän miellyttävää, näitä on mukava katsoa, mutta tämä nyt toistuu kyllä nyt joka kerta tämä sama kaava, eli nykäisystä sitten vaihdetaan. Koko ajan akseli pyörii samalla tavalla. En tiedä, onko nyt suunniteltua tämä Joensuulta, kun Kosti nostaa kopin ja pallo kelpaa Joensuulle. Markus Tuikka, Jussi Korhonen sekä Niko J. Korhonen ovat jäljellä. Kyllä, tuossa Petri Pennanen tosiaan viestii tuolla omalla merkkiviuhkallaan niin kuviot, mutta merkille pantavaa tuossa ykkös-kolmostilanteessa oli se, että Joma ei lähtenyt karvaamaan sitä ykkös-kolmostilannetta, koska Mikko Kuosmanen todennäköisesti olisi Rautiaisella reagoinut siinä ja ottanut kotiin tässä tilanteessa. Nyt jää tämä... Niin Kosti kuitenkin paras kotiuttaja näistä neljällä tästä näin, mutta Tuikkahan löi viime pelissä erinomaisen lyönnin sinne kolmosjatkeelle, eli voisi sanoa, että tästä häntäpään porukasta niin varmasti on potentiaalisia kotiuttajia. Ja hyvä oli Tuikan ensimmäinenkin lyönti ja merkki on päällä ja Tuikka pistää Sotkamon johtoon! Hieno lyönti jälleen Markus Tuikalta. Topi Korhonen on juoksun tuojana. Näin ne 2 tikkiä on tullut ja tässä nyt on Mikko Kuosmasella mietittävää. Lähdetäänkö numerolla 9 vielä tilannetta rakentamaan vai halutaanko pelata pitkä sisävuoro? Yksi jokerikin on tietysti vielä jäljellä. Jussi Korhosen ensimmäinen kokeilulyönti menee Aleksi Rautiaiselle. Kyllä, mutta siis kakkoskeula teki nyt sen, mitä heitä odotettiin tuossa. Eli numero 5 joutui putsaamaan ja puhistamaan kentän, lyömään sen kopille. Ja sitten numero 6 Korhonen meni kentälle ja Komulainen teki 2 hienoa vaihtoa. Ja sitten rohkeasti 0-3. Tietenkin siinä ei ole mitään menetettävää, mutta Tuikka lyö upean pystärin tuohon Kivisen Laurin eteen. Ja tällä hetkellä nyt sitten ekavuoron jälkeen niin Sotkamo tosiaankin hallitsee tätä matsia. Siinä muuten Jussi Korhosen merkattu lyönti mielestäni, hän ei yrittänyt sitä korkeuksiin, vaan siinä vaihtoa yritettiin, mutta poskiosuma tuli ja nyt Niko J. Korhonen kärjen eteen, mutta eipä taida päästä kentälle. Viimeinen lyönti on enää aikaa sinne pyrkiä ja vielä tulee luvat yrittää, mutta ei saa pomppua kuitenkaan Aleksi Rautiaisen yli, joten tässä kohtaa tulee 3. palovuoro, päättyy siihen. Sotkamo teki kuitenkin 2 juoksua, joten kärjestä pääsee Sotkamo pelaamaan. Sen takia tässä otettiin riskiä 2 palolla. Toni Kohonen kotiuttaa ensimmäisenä siinä todellakin 2-3 oleva takaa eteni ja pääsee pienen häirinnän tekemään ennen Timo Kallion kiinniottoa. Ja tähän perään sitten Markus Tuikka, joka jo ensimmäisellä lyönnillä kohdisti ja tämän jälkeen merkistä lyödään, niin se on automaattisesti juoksu. Siinä kova kaksikko. Komulainen Korhonen. Ikä Jani Komulaisella 38, Roope Korhosella 35. Tiedä kuinka paljon pelivuosia sitten herroilla on jäljellä, mutta jossain kohti tulevaisuudessa Sotkamossa on edessä se, että nämä herrat eivät välttämättä enää joukkueissa ole. Ja kyllä sieltä suunnalta tämä tilanne on tiedostettu ja siitä on jopa ääneen puhuttu jossain vaiheessa. Tulee sellainenkin hetki ja siihen täytyy olla valmis. Kyllä, mutta se sitten, että tämän päivän heidän roolinsa on puhtaasti todellakin tuo sisäpeli ja se jokerin rooli, mitä he tekevät. Eli käytännössä eivät kumpikaan harrasta etenemistä, Komulainen nyt jonkun verran, mutta se, että pelivuosiahan näillä molemmilla on vielä vaikka kuinka monta, koska ovat niin huippu-urheilijat, jos haluavat pelata. Ja tosiaankin niin äärimmäisen tärkeää. No. Aivan katastrofaalinen on Tommi Päivisen suoritus. 3 lyöntiä aikaa nostaa se koppi. Tämä on ensimmäinen lyönti ja Päivinen laskee nyt aivan väärin tilanteen. No, tää syö nyt tätä toista vuoroa kyllä ihan selvästi. Ja sanotaan, että turha paluu Pohjola alla ja se vie nyt keulaa hyökkäämässä, niin siellä on palo alla, niin jälleen kerran 1 kotiutusyritys vähemmän. Siinä muuten Toni Kohosen syöttö tuli nyt sinne kello 5. Tulee myöskin tämä. Nyt kyllä saa kurin. Ainakin tästä selostamosta katsottuna, niin juuri sinne kello 5 lautasen reunaan, mihin hän yritti myöskin sen ensimmäisen syötön Timo Kallio. Myöskin tolppa oli siellä, niin kuin tää näyttää. Kyllä tuo Toni on niin taitava lukkari tuossa, että se ei ole pelkästään, että hän nostaa sen tolpan, että se pysyy lautasella, mutta sekin suunnataan siihen
tiettyyn kohtaan. Ja nyt 3 syöttöä tuli tuohon kello 5, myöskin tämä viimeinen tolppa. Ja koska oli palo alla, niin Timo Kallio ei saanut mahdollisuutta yrittää viimeisellä tuohon kentälle menoa. Ja Tuomas Jussilan eteen ei käytetä nuoria jokereita. Jussila sen sijaan pomputtaa itsensä kentälle ja pomppupeli tulee jatkumaan. Kun lyömään seuraavaksi tulee Nurmeksen Seppojen kasvatti Lauri Kivinen, joka voitti Sotkamossa mestaruuden vuonna 2009, mutta nyt pelaa jo 6. kauttaan Joman joukkueessa. 2 pelaajan porrastettu maski tulee Jymyltä. Ja sitten tulee muuten huomautus. Jyrki Rajanen, nyt on muuten mielenkiintoinen tästä maskipelaamista. Tähän mennessä välierissä niitä on yhteensä 3 kappaletta pelattu. Maskipelaamista ei ole tullut huomautusta. No nyt tulee kuitenkin Immo Rautiaiselle ja taisi olla syvyyssuunnasta. Syvyyssuunnassa pitää olla merkittävä ero. Tässäkään ei mielestäni aivan hirveästi ole. Televisiokuva vähän valehtelee tuossa pelaajien välillä. Ja tietysti Immo Rautiainen ei saa käsiä nostella, ainoastaan pelinomaisia liikkeitä tehdä. Joo, kyllä. Ja nimenomaan se liike pitää saada siitä pois. Eli pelaaja ei saa sitä maskia. Se ei saa olla se liikkuva se maski, mutta Markus Tuikka! Tuikka tekee ison palon tuossa noin. Eli lähti suoraan syötöstä tuohon kakkoseen näppyyn, niin se oli liian lyhyt siinä ja 2 ristiä taululla. Lauri Kivinen on erinomainen etenijä vielä, mutta nyt nämä ratkaisut, mitä tulee tämän jälkeen, niin ne tuskin on enää mitään pieniä, vaan lähdetään tosiaan purkamaan kovilla lyönneillä. Kyllä, katastrofaalinen olisi tämä vuoro, jos tähän Aleksi Rautiaiseen se päättyisi lopulta. Kehno on ollut tähän mennessäkin. Hyvin jaksaa yleisö Vehtimäillä kannustaa tänään. Yleisöä on verrattain mukavasti paikalla. Väliin on kyllä tippumassa tämä lyönti, mutta ei sillä pääse kuitenkaan Lauri Kivinen karkaamaan. 3 välierää peliä pelattuna. Vimpelissä yleisöä oli tuollaiset vajaat 1800, Sotkamossa vajaat 1700 ja eilen Kouvolassa rikottiin 2000 katsojan rajapyykki. Ja kyllä näille havinoille myöskin tänään Joensuussa päädytään. Ja tämä siis Joman ensimmäinen kotivälieräottelu. Aleksi Rautiainen nostaa koppia ja Mikko Kemppaisenkaan eteen kumpaakaan nuorta jokeria ei pistetä. Tämän tietäneen sitä, että Pennanen ajattelee jo seuraavaa sisävuoroa ja haluaa peluttaa sinne 7 saakka. Kyllä, ja tietenkin sitten se, että Mikko Kemppainen on kyllä semmoinen etenijä, että hän nämä Joman nuoret etenijäjokerit omalla etenemisnopeudellaan myöskin etenemiskokemuksellaan voittaa ihan mennen tulleen. Eli Kemppainen on nyt tässä viimeinen semmoinen aktiivinen etenijä, että jos hän ei nyt sitten pääse tuonne kentälle, nyt näyttää, että menee ja Litmaselle tulee nyt sitten tässä todennäköisesti jopa saattaa tulla 2 vaihdon lyöntivuoro, jos ensimmäisellä on vaihto päällä. Todennäköistä on, että ensimmäisellä mennään ohitusnäppi, sillä Immo Rautiainen polttaa kyllä etenijän kakkospesälle ja oli kehno sisävuoro nyt kotijoukkueelta. Erittäin heikko sisävuoro. Mutta mistä se lähtee liikkeelle? No se lähtee tietenkin liikkeelle siitä, että Sotkamo teki 2 juoksua. Tuikka onnistui tuossa 0-3 kotiutuksessaan ja se loi varmasti semmoisen epävarmuuden tuohon sisäpeliikin, joka lähti sitten Tommi Päiväsen aika järkyttävällä suorituksella. No, mutta siitäkin huomataan, kuinka tärkeää, vaikka se on pieni, moni katsoja saattaa siellä ajatella, että no 2 paloa on vielä jäljellä aikaa tehdä, mutta se mutkistaa sitä pelisuunnitelmaa ja tilanteiden tekemistä se yksin. Ja kyllä, ja nimenomaan se sitten, että esimerkiksi Timo Kalliolle, niin hänelle ei voi antaa sitten siihen 3 lyöntiä tuohon kentälle menoon. Ja hän tosiaankin 3 lyönnillä jo numerolla 1 niin nosti rauhallisen kopin ja koko sen vuoron pelitaktiikka muuttuu. Niin kuin kuvaruudussa vilahti, niin Tampere-Raahe-ottelu tilanteessa 0-2. Kyseessä siis Superpesis karsinta, siellä ensimmäinen vuoropari pelattu. Raahe voitti eilen tuon ensimmäisen osaottelun ja Kempeleen ja Siilinjärven välinen kamppailu alkaa tänään kello 17. Ja kärkeen siis jäi Sotkamon lyönnit kaikki. 12 lyöjää kävivät mailan varressa, 2 juoksua tuli Niko Korhonen ja yleensä kyllä kakkospuolelta kopparin edestä Joman kentästä löytyy paljon tilaa. En tiedä onko ohje vai mistä johtuu. Jonne Kemppainen pelaa pelistä toiseen erittäin passiivista kopparipeliä. Nyt on Iilo Piiponniemi lyömässä ja katsotaan tuleeko vielä sumppua etukenttään. Ei tule aivan samanlaista mielestäni kuin tuossa ensimmäisellä lyöntivuorolla. Silloinhan Piiponniemi upotti pallon väliin.
Nyt lähtee rajakovaa Tuomas Jussila. Ottaa ykköspesällä pallon kiinni ja tappaa Niko Korhosen kakkospesälle. Piiponiemi itse etenemään, Hartikainen lyömään. Tässä vielä Jussilan suoritus uudestaan. Ei ollut oikein puhdas osuma Piiponiemi. Ei ollut hyvä osuma, mutta myöskin sitten se, että miten Sotkamo reagoi tähän tilanteeseen. Eli Joman, ja sama tämäkin lyönti tässä näin. Joman huono sisävuoro antaa mahdollisuuden tämmöiseen hyökkäävään peliin. Eli lähdetään aktiivisesti pyrkimään läpilyönteihin vaihtolyönneissä. Palo tuli kakkoselle, mutta se ei ottanut pois tätä toista. Eli lyödään heti toiselle puolelle samallaan. Nyt tässä näin Toni Kohonen tekee ihan perusratkaisun, mistä puhutaan. Eli hän tekee oikeita ratkaisuja. No, pesispörssissä on ykkösmies ja on tehnyt aika monta kertaa tehnyt oikeita ratkaisuja. Tämä tekee juuri sen, mitä tarvitaan. Kyllä. Ja Kohoselle nyt tuskin mitään karvauksia tulee, mutta sitten vähän outo merkkisakkaus Hartikaisen ja Kohosen välillä. Näitä ei juurikaan yleensä nähdä. Ja sitten Kallio vähän kuvio muuttuu ulkopelissä viimeiselle lyönnille ja Kohonen päätyy lyömään koppia sitten viimeiselle ja tietysti kelpaa. Ja se otetaan pois ilman muuta tuossa, mutta siinä tuli nyt ilmeisesti Mikko Kuosmanen tai sitten etenijän virhe. Toni lyö tuossa mailaa vähän maahan, että toki hän olisi halunnut, että siitä tulee Roope Korhoselle tilannetta päälle tuossa noin, mutta nyt sitten se on se 0-3 ja tästä numero 5 Immo Rautiainen, niin olisi toki toivottavaa, että menee kentälle. Nyt on juoksu, kyllä 1-3. Hyvät lähdöt ottaa Niilo Piiponniemi. Kolmospoltti ja Litmanen ei pääse palloon käsiksi. Se oli täysin ottamaton pallo tonne takaraivoon tipahtava kumura ja Lauri Kivinen ei todellakaan tuossa noin pelannut aktiivisesti, vaan otti suoraan taka-askelia. Eli hyväksyi sen, että pallo on kentässä ja pelitilanne on 3-1. Tuosta, mitä sanoit noista kopparipelaamisesta, niin se on kyllä ihan ollut todellakin merkille pantavaa, niin on aika arkaa tämä Joman koppareiden pelaaminen. Toki se, että semmoista takakenttää ei ole olemassakaan, että olisi semmoinen 50-50, että otetaan puolet ja puolet, niin se ei ole oikein toimiva. Että ajatusmalli pitää olla 75-25 ja Lauri Kivisen pitää olla se aktiivisempi pelaaja. Nyt epäonnistuu Topi Korhosen lyöntivuoro. Hänestä toinen palo, Immo Rautiainen edelleen ykköselle ja Jani Komulainen tulee lyömään. Haastattelun Sotkamo 2. Ja sitten Kaarelta ainakin kuuluu, että rauhoitetaan tilanne. Nyt täytyy pistää pallo vaihtoon. Ja uusi pelipallo palautetaan Mika Väisäselle. Tällä kaudellahan pallot ovat olleet hyvässä vormussa, jos viime kaudella vaikeuksia oli. Ja sen tietysti juoksumäärätkin omalla tavallaan kertovat tältä kaudelta. Komulaiselta upea sivallus tulee sinne kakkospuolelle väliin. Etupesät tulevat täyteen ja tilannetta selvittelemään Kosti Rautiainen. Siinä lyönnin mallia ja oli kyllä sellainen, jos kotiutuspaikka tulee ja tuollaisen lyönnin Jani lyö, niin se on ilman muuta juoksun arvoinen suoritus. Joo, ja Niko Mulainen on tehnyt juuri sen, mitä sinäkin sanoit, että kahta huonoa peliä hän ei lähde pelaamaan. Ja hän on käynyt 2 kertaa mailan varressa ja lyönyt 3 kärkilyöntiä täysin ottamattomilla lyönneillä. Ja sekin vielä Jani Komulaisesta, että aina tietysti odotukset Jani Komulaiseen ovat niin korkealla. Tietysti Komulainen oli ratkaisevassa roolissa sitten kotiutuslyöntikilpailussa kuitenkin, mutta siihen omaan tasonsa nähden ei ollut aivan onnistunut peli muutoin Komulaiselta. Kosti Rautiaisen lyönti kantaa kopiksi Lauri Kiviselle ja näin Kostin kaksoisveli Immo haavoittuu. Komulainen vielä ykköspesällä, numero 9 viimeinen lyöjä, Roope käyttämättä, eli ei mitään huolta ole tässä varmasti Mikko Kuosmasella, koska yksi juoksukin on tullut jo alle. Tässä voi aivan hyvin nostaa palloa taivaalle. Kyllä. Etupesiltä haavat ja olisiko sitten etenijä Jokerin paikka? Kyllä. Niko J. Korhonen ja Markus Tuikka olisi seuraava numerolla lyövä pelaaja ja veikkaanpa, että lyömään tuleekin nämä 2 niin puhdasta lyöntiä Tuikka löi tuossa ja kotiuttikin edellisessä vuoroparissa, jos vaan Niko kentälle pääsee ja sitten Roopelle tulisi vasta kakkostilanne eteen. Tuo on mielenkiintoinen, mitä tuossa sanoit juuri, että mitenkä ajatellaan tässä joukkuetaktiikoissa, että nyt näyttää siltä, että Roope menee. Ja sitä odotan myöskin, että Jomakin ajattelisi samalla tavalla, että eli Juha Niemen pitäisi päästä näin syksykeleillä niin joka vuoro lyömään. Ja Niemelle siinä ensimmäisessäkin välierässä niin jäi monessa vuoroparissa toimettomaksi kokonaan. Ja sellaista ei tietysti saisi sattua. Nyt Roopen kova laakalyönti menee Lauri Kiviselle saakka kopiksi ja Roopella ei varmasti etenemishaluja ole.
2 lyöjää on Roopen jälkeen vielä jäljellä. Laittomaksi menee tämä toinen lyönti. No nyt pääsee Roope vapataipaleen turvin kentälle. Markus Tuikala totta kai yritetään 2 pesän välin vaihtoa ja pienillä ei lähdetä viemään, sen varmasti Jomakin tietää. Ja niin kuin huomaatte, tässä ulkopeliryhmitys Joensuulla ykköstilanteessa on aivan erilainen verrattuna kun Niko Korhonen olisi ykköspesällä ja Niilo Piiponniemi lyömässä. Kyllä, mutta sekin sitten, että tuo pystymällä lyönti, joka Tuikka tarjosi tonne noin, niin melkein yllätti Joman takakentän. Lyönti ei ollut mikään äärimmäisen kova, mutta se, että se oli pystymällä lähdettiin lyömään, niin Lauri Kivinen otti sen verran eteen, että melkein läpilyönti tuolta takakentältä. Viimeinen lyönti Tuikalla ja sillä hän lähtee kentälle pyrkimään. Tolppasyöttöön yrittää palloa väliin ja sinnehän se uppoaa ja tässä nyt olisi hieno näytön paikka tietysti Jussi Korhoselle. Jussi Korhonen kertoi ennen välierän alkua meillä haastattelussa, että lyöntipeli on ollut vähän hukassa, vaikka se alkukaudesta oli varsin hyvää. Ja on hieno sivallus. On hienoa katsoa. Jahas, Jonne Kemppainen päästää pallon jalkojen välistä ja nyt on Sotkamon paikka kiittää. Joo, tuo meni tuolta alta. Tämä on yllättävänkin nämä Mehtimään pientareet tuolla noin. Ei se mene längistä. Joo, ei se mennyt längistä, mutta siinä saattaa tulla pikkasen semmoista virhepomppaa. Mutta nyt on 2 lyöntiä sitten Korhosella aikaa vielä lyöntiä. Todella upea Vaakamaalla lyönti häneltä tuohon noin. Ja se on sanotaan, että aika poikkeuksesta, koska Sotkamo tunnetaan aika pystäriporukkana. Että nuoret miehet pystyy noin hienoja Vaakamaalla lyöntiä lyömään. Jussi Korhonen, ensimmäinen talviharjoituskausi takana pesäpallon parissa. Entinen lätkäveskari Kuhmon Kivan joukkueesta. Ikää vasta 19 vuotta. Pallo maihin, mutta suoraan etupelaajalle jää tästä. Mikko Kemppainen tekee 3. palon, mutta Sotkamo kuitenkin pystyy toisessa vuoroparissa kasvattamaan johtoaan 1-3. Ja 3. aloittavallehan hetken kuluttua Joensuu tulee. Se kyllä tarkoittaa sitä, että Jomaan täytyy saada ainakin se 1 juoksu tehtäväksi. Sitten on urakka Joensuun kannalta kyllä aika kova ensimmäisen jakson voittoon. Haastattelu saamme kentän laidalta Sotkamon 3. koppari Niilo Piiponniemen. Niilo, Joma ensimmäisen aloittavalla pääsi johtoon, mutta olette päässeet sen kuittaamaan. Miten olet nähnyt pelin kulun tähän mennessä? No joo, yksittäisillä on tullut 3 pinnaa. Joma meni tosiaan johtoon, mutta hyvin tultiin takaa ja ohi. Mitä sanot tällä hetkellä omasta etenemiskunnosta? Kuinka kovassa juoksussa tällä hetkellä olet? Ihan kohtalaisessa. Eteni ja Kuninkuus myöskin tuon runkosarjan osalta. Pitkään aikaan Sotkamossa ei yksikään pelaaja Eteni ja Kuninkuutta ole voittanut. Millainen kunnia ja arvoasia se sinulle on? No onhan se ihan mukava Plussa, mutta tärkeimmät pelit jäljellä, ei muuta kuin keskittymään kopparin tontille. Kiitos. Siinä ei turhia sanoja kyllä saneltu, eli todellakin keskittynyt kaveri ja menee tekemään sitä omaa toista tärkeää osa-aluetta, eli hakevan kopparin roolia tuonne 3. koppariksi. Ja Niilo Piiponniemestä muuten sen verran, niin kuin useasta Sotkamon pelaajasta, tälläkin kaudella Sotkamo on lainannut pelaajia superpesikseen, välillä ykköspesikseen. Ja täytyy muistaa, että Niilo Piiponniemelle, en tiedä, täytyy häneltä itseltään varmaan jossain haastattelussa kysellä, että kuinka kova steppi oli tuo kesän 2013 kesän alku, kun Alajärvelle hänet lainattiin. Ja sitten loppukaudeksi hän tuli runkosarjan loppupuolella vasta Sotkamoon takaisin. Ja silloin nuorena onnistui kärkilyönneissä yli 70% teholla tuon Alajärvi-komennuksen jälkeen. Ja steppejä on tullut hurjasti ylöspäin koko ajan siitä. Se on hirmu tärkeä seikka sellainen, että päässään niinku rauhallisesti kasvattamaan tämmöisiä timantteja niin kuin Niilo Piiponniemi. Eli saavat vastuullisia rooleja tuolla ykköspesisporukoissa. Hänhän oli Haapajärvelläkin sitä ennen ja tosiaankin Alajärvellä kävi sitten hakemassa sitä pääsarjatason kokemusta vastuullisessa roolissa, niin todella tärkeää, että ei voisi ajatella sellainen, että nuori pelaaja 17-vuotiaan tulee suoraan niin tänne parrasvaloihin huipputähdeksi, niin kehitys vaatii semmoisen asteettista etenemistä.
Kyllä, ja Haapajärven pesäkiilojen kasvattihan 25-vuotias Piiponniemi alun perin on. Nyt lähtee todenteolla tämä Joensuun sisävuoro käyntiin. Numero 5 on viimeinen lyöjä, kun nyt on kärkipelaaja Kallio. Ja nyt on pomppu ruudussa. Ja nämä ovat ottamattomia silloin, kun Kallio sen pompun onnistuu siihen ruutuun pistämään. Tuomas Jussila, ja nyt on Joensuun näytön paikka ehdottomasti. Niin kuin totesin, niin juoksuja täytyy syntyä. Jos 1-3 tilanne on kolmannen aloittavan jälkeen, niin ei nyt Sotkamon jaksovuutta tietysti missään nimessä varmaan ole, mutta Sotkamolla olisi 2 sisävuoroa Joensuun yhtä vastaan jäljellä. Joten sinänsä pullat hyvin uunissa. Jussila vaihtaa. Takamies Hartikainen ei pysty polttamaan. Kova vaihto Tuomas Jussilalta Ylivieskan kuulan kasvatilta. Etupesä täynnä. Lauri Kivinen lyö. Vetoaa väärään. Syöttö on oikein. Uskaltaako lyödä pomppua? Ei uskalla, eikä ole muuten merkki päälläkään. Siinä jälleen Toni Kohosta. Ei juuri edes katsonut syöttötuomariin. Jussi-Pekka Anttila taisi sanoa O-kirjaimen oikein sanasta. Saman tien lähti syöttöön. Kyllä. Siinä ei jätetä aikaa. Ei pelijohtajalle eikä myöskään sitten tietysti etenijälle. Ja nyt Kivisen Laurilla on tosin, sanotaan, että nopea päätös, mutta takapalolta näyttää. Tämä käy Joensuun. Kyllä, sikäli. Takatilanne toki saatiin siitä, mutta se sitten, että tuolta otetaan se 1 palo, niin se on Sotkamon Jynylle se asia, mitä joka tapauksessa haetaan. Eli jostakin pitää saada 1 palo. Aleksi Rautiainen vaihtaa varmasti Kivisen 2. Siinä nähtiin Suomen hienoa kääntönäpyä, eli Aleksi Rautiainen, se on täydellinen lyönti häneltä. Hän pystyy sen lyömään. Kaikki sen tietää, mutta sillä otetaan edelleenkin monta juoksua aina kesässä. Se on tosi upea, oikean mittainen ja ulospäin kiertänyt. 20. oli Aleksi lyöjä tilastossa runkosarjassa 43 lyödyllä juoksulla. Seuraava onkin sitten numerolla viimeinen lyöjä Jokeri kolmikko jäljellä. Pallo pudotellaan maihin. Aika lisäkin on käyttämättä sitä kolmannessa vuoroparissa. Tässä vaiheessa ainakaan Pennanen ei lähde ottamaan, vaan Juha Niemi astelee lyöntipaikalle. Edellisessä vuoroparissa Nisu ei päässyt tosi toimiin lainkaan. Ensimmäisessä vuoroparissa hän kumahti oman johtoon aavistusmerkillä. Läpilyönnin pystyy tässä Sotkamo estämään ja ennen kaikkea Markus Tuikan, mutta nyt täytyy kyllä sanoa, vaikka juoksu tuli, niin tämä menee Sotkamon eduksi, koska Tuikka pelastaa, muuten olisi ollut pajatso tyhjänä. Aivan valtava upea kiinniotto ja joskus jo harjoituksessa on ollut seisomassa niin Juha Niemen lyöntiä katsomassa. Se tulee niin pimeästi tuohon kakkosrajaan vasurin lyömänä ja Tuikkakin niin ei kyllä sitä nähnyt, mutta reagointi oli upea ja pelasti tosiaankin tuossa 4 juoksua. Niin se tulee vasurilta, kerro vielä katsoja, tuleeko se vähän niin kuin selän takaa? Se tulee selän takaa, se todellakin tulee selän takaa ja Juha Niemellä se jotenkin vielä on niin erikoinen, että sitä ei näe. Että monesti on hänelle itsellekin sanonut, että hänen pitäisi käyttää vielä enemmänkin sitä tuohon kohtaan. Tuikka pelasti kyllä nyt tuossa aika paljon, että siitä ei tosiaankaan tullut kuin tuo 1 juoksu. Niemi ei onnistunut kuitenkaan rakentamaan kolmostilannetta. Lyöjät ovat käymässä vähin ja Rautiaista pitäisi nyt viimeisellä lyönnillä juoksuttaa vasta 1 palo taululla. Eli tietysti tuon kotituksen jälkeen aika paha epäonnistuminen mielestäni Niemeltä. Lyöntö olisi ehdottomasti pitänyt pitää maissa ja tästähän toinen risti tulee. Ja sitten Juha Niemi on itse kärkietenijän roolissa ja Samukalle Varonen tulee nuorista Jokereista ensimmäisenä lyömään. Ja eiköhän tässä pistetä pallo taivaalle. Ja onko Juha Niemellä muuten vielä syöksykielto? No siitä en tällä hetkellä tiedä. Kyllä tänä kesänä nähty monta kertaa, että Juha syöksyy, mutta se katsojille voisi sen verran avata, että Juha Niemi on kooltaan 194 senttiä pitkä ja painoa oli aika paljon jossakin vaiheessa, jopa 140 kiloa, mutta nyt on paljon kapeammassa kunnossa. Eli on tämä fyysisyys tullut tuo harjoittelijakin mukaan, mutta nopeudet on 4.30 metrillä, kun sitten ajatellaan, että nämä kaikkein nopeimmat kaverit, mitä tälläkin kentällä on, niin juoksee sen siihen 3.60. Eli periaatteessa pystyisi ajatella, että hän menee noilla kovilla lyönneillä tuolla pesien välissä, mutta sitten se, että se todennäköisyys sen koko kentän kiertämiseen, se on äärettömän pieni. Niin ja täytyy nyt muistaa tässä vähän itsekin ennakoin, onhan siellä vielä Mikko Kemppainen numerolla pelaavista pelaajista jäljellä, eli 2 lyöjää jäljellä ja Piironen pääsee nyt vapaa-taipaleella etenemään. Konsta Piironen on tässä loppukaudesta, kun päässyt Superin miehistöön mukaan, on näyttänyt kyllä ennakkoluulottomia otteita ja Mikko Kemppaisen ensimmäinen lyönti on laiton. Se tarkoittaa, että Joensuu ei tässä sisävuorossa tule enempää juoksuja tekemään, mutta se yksikin, minkä tuossa Niemi löi, niin
tärkeä tähän kohtaan. Nyt vielä Mikko Kuosmanen haluaa otetaan pois läpilyönnit, eli Kemppainen ei saisi mahdollisuutta läpilyöntiin ja laitetaan nuo molemmat luukut kiinni. Ja laittomaksi menee ja kohta nähdään se viimeinen lyöntisuoritus tähän kolmannen vuoroparin aloittavalle. No ei sitä nähdä, vaan lyöntijärjestys haluttiin jättää Mikko Kemppaiseen. Eli kun tässä teknisen palon Joensuu teki, niin numero 5 jää lyömään seuraamaan sisävuoroa. Kyllä. Katsotaan tuo 2-3 kavennus vielä uudemman kerran. Tässä se kääntö tulee. Ja vielä tästä kuvakulmasta. Tässä viime tingassa on aivan hurjaa varmasti monen maalikon mielestä, miten voi saada pallon 200 lähtemään tuollaisesta asennosta tuonne suuntaan. Kyllä, ja se, että niinku tennarit ei näytä sitä, eli pikkarit ei näytä sitä suuntaa, vaan se tulee kiertäjällä se liike ja ranteet ja sen lopun vielä tuosta huolehtii. Eli hänellä oli kuitenkin se lyöntisuunta käytännössä tuohon keskisaumaan, mutta sitten kädet hoitaa sen tuohon kakkosrajaan tai kakkospesän päälle, mihin se lyönti meni. Että hieno lyönti, toi nyt tällä kertaa vain yhden juoksu, eli ainekset oli kyllä ihan rulletin tuhjentimmäisen saakka. Mutta tässäkin on esimerkki, mistä Andy otit jo kiinni tuossa aiemmin. Juha Niemelle täytyy koko ajan saada lyöntiä ja Niemellähän on nyt tilanne, että se kotiutusprosentti tänäänkin 2 juoksua. Niemelle pitää saada koko ajan tilanne päälle. Tai sitten jo siihen kakkostilanteeseen, jos 2 palolla mennään. Se on ihan selvä homma, että kakkostilanteessa, jos Juhaniemi tulee lyömään, niin se tarkoittaa myöskin Sotkamon ulkopelin kannalta sitä, että silloin on pakko pitää molemmat reunat kiinni ja keskusta on auki. Eli Niemen tullessa lyömään kakkosessa, niin se on ainakin varma, tai melkein varma takatilanne siinä. Joensuun pelaamisesta paljon on puhuttu ja ennen kaikkea Joensuu edellä tässä asioita on analysoitu ja siihen tietysti on selvä syy se, että Joensuu lähti sarjan altavastaajana ja on myöskin tässä sarjassa altavastaajana, kun Sotkamo voitti ensimmäisen ottelun ja Sotkamosta nyt vaikea mitään sen syvempiä analyysiä tehdä muuta kuin se, että Sotkamo pelaa sitä peruspeliä, mitä ollaan nähty 2000-lukuun. Siellä vai onko ollut jotain yllättävää tässä Sotkamon pelaamisessa välieräsarjassa? No ei oikeastaan sen kummempaa, mutta se, että Mikko Kuosmanen pelijohtajana niin on sillä tavalla yllätysvalmis, että jos vastustaja tekee jonkun, vaikka ykkös-kolmosessa jonkun hurjan hakuhomman, niin varmasti reagoi siihen, eli siihen tulee kotiutusyritys, eli ei jätä käyttämättä, kun pelijohtajalle tulee se momentum, eli pääsee pelaamaan itse sitä peliä, eli se ei ole pelkästään vasta ennakkosuunnitelman mukaista, että Kuosmanen on siinä valmis ja aina reagoi kyllä. Että niin kuin nähtiin tässäkin pelissä jo, että ykkös-kolmosta Jomaa ei uskalla tulla ottamaan vastaan. Totta. Antti Hartikainen vaihtaa Niilo Piiponniemen kakkoselle, haavoittuu itse ykköspesälle ja lyömään tulee Toni Kohonen. Etenijäjokeri Niko Korhosta ei uhrattu tähän kohti, vaan säästellään kenties sinne kakkoskeulaan sitten. Ja siinä on lyönti, mitä Toni Kohonen paljon harjoittelee, eli hänellä on ristiote tuossa lyödessä, eli vasen käsi on ylempänä näistä käsistä ja hän hyvin paljon harjoittelee tuohon kakkospesään päälle, mutta nyt ei ollut laatua tuossa lyönnissä. Ja maila vaihtuu muuten. Näitä on nähty nyt aika paljon. Tuntuu, että vähän joka televisio-ottelussa joku pelaaja joutuu kesken lyöntivuoron mailan vaihtamaan. Joo, ja se sitten, että oli tuntematon maila, nähdään tässä näin. No täytyy olla tosi tuntematon maila. Toni Kohonen ei onnistu nostamaan koppia. Kyllä, ja kylmät ilmat tekee sen, että pallo on tietyllä tavalla kovempi ja mailat menee helpommin rikki. Ja noissa 240 litraa jätesankoissa, niin niissä saattaa olla jopa auton sisätilan lämmittimiä, eli mailat pysyvät sillä paljon lämpimämpinä. Kyllä. Ja todellakin teille katsojille, jotka ovat tulleet kesken lähetyksen, niin kerrottakoon edelleen vielä se, että täällä lämpötila on ainoastaan noin 10 astetta, vaikka televisiokuvissakin varmasti aivan upealta kesäkeliltä näyttää. Vähän samanlainen keli voisin verrata kuin eilen oli Kouvolan ja Vimpelin välisessä välieräottelussa Kouvolassa, mutta siellä oli lämpöasteita tuplaten kuin tänään täällä Pohjois-Karjalassa. Kakkostilanne ja lyömässä on Topi Korhonen.
Ja koko ajan saa olla Joma varuillaan näiden tietysti Mikko Kuosmasen yllätysvientienkin kanssa 0-2. Topin rooli tässä on tietysti mennä etenemään ja Topillahan nopeutta riittää. Ja sitten Jani Komulainen rakentamaan kolmostilannetta. Merkki päällä molemmille, ohitusnäppi kädellä lyötynä. Ja sitten pieni harhaheitto tulee kotipesästä, mutta ei ehdi ihan Piiponiemi valmiiksi. Vai ehtikö? Lähtee suoralla lähdöllä. Joensuu ei ole tähän valmis. Nyt mössii Joensuun mailla tämän tilanteen. No joo, mutta se oli kyllä taas Niilo Piiponiemen hyvyyttä, että hän ei edes katsonut merkkiä, vaan lähti menemään. Ja varmasti Kaarelta on tullut sitten signaali Jani Komulaiselle, että menee ja löi vaan tuon tuppinäpyn tuohon keskelle. Mutta ei tässä nyt Joensuun etukenttä ollut millään tavalla valmistautunut. Ei millään tavalla, se on ihan totta. Ja Roope saa nyt tilanteen tästä sitten. Joka tapauksessa, vaikka tämä kopiksi otetaankin, niin Roope alkaa tuolla noin niin vähän pyörittelemään mailaa ja valmistautumaan siihen tehtävään, minkä takia hän tuolla on. Kyllä. Ja kenties Suomen tämän hetken paras etenijä tai ainakin top 3 etenijä Niilo Piiponiemihän sillä kolmospesällä nimenomaan on. Niko J. Korhonen yrittää varsilyöntiä, se on etulaiton. Ja seuraava numerolla lyövä pelaajahan on 7. Ja kun yksi risti on taululla, niin tässä pitäisi Sotkemon saada pesät täyteen, mutta nyt ei kuitenkaan Korhonen kentälle pääse, joten oi. Tää on poikkeuksellista nyt Sotkamon jymyä omalla tavallaan. 2 ykköspaloa samaan sisävuoroon. Kyllä, joo. Tosiaan Kohosen Tonille tuo mailasakkaus, eli oli joku tuntematon maila. Toki niissähän on ne on erilaisia, ne on eri painoisia ja teippaukset muut, niin painopistettä pystytään muuttamaan erilaiseksi. Ja oma työväline, niin se pitää tuntea. Tässä viime lähetyksessäkin tuli sanottua jopa, että Niemen Juha on tosi tarkka siitä. Olipas lähellä. Että se maila on niinku grammalleen se 594. No 594 oli, eli 596, niin se oli jo väärän painoinen. Että, että tosiaankin, niin kyllä niillä pelimanneilla pitää olla ne omat välineet semmoiseksi, kun ne haluat. Nyt muuttuu kuvio. Tiedetään Kosti Rautiaisen kotiutusteho jälleen, vaikka se on se pelkkä kolmostilanne, niin tässä pelataan aivan kuin ajolähtötilannetta Joensuu pelaa nyt. Pelinjohtaja Petri Pennasen laikkojen mukaan. Kyllä. Kostin, ainakin omissa papereissa, Kostin vahvuus on erityisesti tuonne kakkospuolelle ja kakkosen jatkelle painava kumuralyönti. Ja toisaalta nuo kuviot, mitä tohon pelattiin, niin... 3 ykköspaloa! Tätä ei ole kyllä nähty varmaan ihan äkkiä. Että nyt... Onko 2000-luvulla? No en osaa sanoa sitä, mutta se, että... Joku tarkastelemaan nyt nauhoja. No nyt voi sanoa kyllä se, että se on todellakin, tämäkin oli sitten turha, että toisella tuli vielä tommonen kumurayritys, että jätetään se siihen koppilyönnin varaan viimeiselle vasta. Ja nyt sitten Roope Korhonen jäi käyttämättä ja paras eteniä tai toiseksi paras eteniä hapattiin tuonne kolmoselle, niin tää on kyllä ihan poikkeuksista kyllä Sotkamon joukkueelta. Näitä ei ole kyllä tapahtunut kyllä ihan äkkiä. Ja Sotkamon jymyn joukkueen tietäen tämä asia on saman tien kaikilta jo nollattuna. Sotkamo tietää, että ei hätää, 3 ykköspaloa, 0 ulkovuoro, jaksovoitto taas. Kyllä se näin on, mutta sitten voi toisin sanoa myöskin, että kyllä Jomak yrittää varmasti käyttää tämän hyväksi, että tämmöinen epävarmuus oli heidän Sotkamon niin kuin sisäpelissä. Nyt hyökätään. Petri Pennanen peluutti joukkuettaan ensimmäisessä erässä varsin aggressiivisesti ja erittäin hyvällä menestyksellä. Tänään ei ehkä ole ollut oikein paikkoja. Ei ole ollut, eli se on just niin ollut, että keula ei ole kulkenut niin varmasti, että voisi pelata niin semmoilla todella hyökkäävästi ja siihen ei ole tänään ollut paikka, että ykköskeula ei ole kulkenut sillä tavalla. Toni Kohoselta erinomainen varmistus, kun pallo ei mennä ykköspesällä pysyä. Mikko Kemppaisen toinen lyönti lähtee tästä. Hän pudottaa yleensä Kemppainen kyllä tällaisen näppi pistää tuohon keskustaan. Veikkaan, että yritti nyt. Kyllä, osuiko vähän poskeen? Osuu tuohon mailan oikealle puolelle poskeen. Ja Mikko Kemppainen on kyllä todella varma tässä kopin nostossa, että lyö tuommoisen rauhallisen. Ei todellakaan, että ikinä jos menisi takalaittomaksi, vaan lyö tuommoinen kevyt sipsautus ja se menee tuohon polttolinjan kohdalle.
Ja sitten Konsta Piironen lyömään 96 ikäluokan pelureita. Ehti pelata runkosarjan lopussa 8 kamppailua ja pudotuspeleissä on mukavasti vastuuta tullut. Hän on ollut mukana joka ikisessä pudotuspelikamppailussa tähän mennessä. Joensuuhan kaatoi puolivälierissä Koskenkorvan Urheilijat otteluvoitoin 3-1. Voimattomaksi jää Piirosen toinen lyönti. Ja kuinka käy nyt joensuulaisten kopin nostojen kanssa. Piirosen lyönti menee sinne kakkosjatkeelle naisten takarajan tuntumaan. Ja Samukalle varosta säästellään. Henri Wittmanen, hyvä vaihtaja, joutuu lyömään nyt tyhjää kenttää vasten. Ja sinne varmasti pyrkii, koska toinen siilinjärveläiskasvatti, myös hyvä vaihtaja Jonne Kemppainen on seuraavaksi lyöntijärjestyksessä. Ja siinä aivan selkeä kentälle menoyritys tulee ja Kohonen on heti haaskalla. Saman tien Litmasen tossu pysyy kuitenkin kotipesässä. Korkea ja kierteinen on syöttö. Ja pääsee kentälle tällä näin. Henkka Litmasesta voisi sanoa, että hän on keskinopea eteniä ja se on oikeastaan ainut semmoinen tekijä, mikä estää hänen niin kuin nousemisen ihan valtakunnan eliittiin kautta tähän Jomankin ykköskeulaan. Että hänen pitäisi saada nopeutta lisää semmoinen 20, 30, 30 metrille, mutta muutoin hän olisi ihan varmasti Toni Kohonen. Ja tässä se nähdään. Eli niin jos olisi keula eteniä ollut, niin tällä laadukkaalla kääntönäpillä niin varmasti olisi ehtinyt, mutta se on just sit se 1 metri, 2 metri, minkä hän häviää tuolla matkalla ja siitä tulee se ensimmäinen risti. Oiva esimerkki kyllä heti perään saatiin tästä, mistä juuri puhuit. Tommi Päivisen lyönti on ihan hyvä sinne takakentälle ja koppiahan tässä tietysti lähtee Joensuun nostamaan. Ja ykköskärkeen sitten jätetään tuo juoksujen teko vastuu. Onpa Päivisellä vaikeuksia kerrassaan nyt kopin nostojen kanssa. Ja Toni Kohonen tämän tietää. Ja Kohonen, niin kuin äsken totesin, saa kyllä niihin tolppasyöttöihinkin melkoista jenkaa ja kierrettä. Nyt otti vähän korkeutta ehkä pois. Pistikö vähän kierrettä lisää? Päivinen onnistuu. Kyllä. Tuosta vielä etenemisestä voi sanoa, että nämä kovimmat heittäjät heittää palloa sellainen, että se nopeus on noin 50 metriä sekunnissa. Ja sitten jos puhutaan, että 1/10 on vaikka hitaampi eteniä, niin siitähän me voidaan laskea. 5 metriä pallo liikkuu siinä kymmenyksessä ja ne on just niitä eroja, jotka tulee tulla pesäkilvoissa. Eli 1/10, niin se on melko ratkaiseva, että voiko lyödä pientä näppyä tai minkälaista yleensäkin se lyöntiratkaisu eri tilanteissa on. Kyllä. Toista kertaa Toni Kohonen päästää kärkieteniä Kallion vapaataipaleella etenemään. Ja sitten Tuomas Jussila. Tuo yksi palo on rasitteena. Vähintään yhden juoksun Joensuu tarvitsee. Välttämättä yksi ei riitä edes siihen jaksotasuriinkaan. Hyvä kääntö, mutta laiton on. Kyllä sieltä vihellys lopulta tulee. Ja nyt tässä Sotkamo pääsee kyttäämään sitä takapaloa myöskin. Nyt on Jussilalla paha paikka. Tietää kyllä itsekin, että ei kärsisi kummastakaan nyt paloa tulla. Ja Sotkamo tietää tilanteen, kyllä. Ja Kuosmanen ohjaa vielä ulkopeliä. Ratkaisu aivan keskelle kenttää. Kyllä, maissa pallo sinne ja Jussila itsekin tietää kuinka tärkeä tilanne ja tämä vaihto oli kotijoukkueen kannalta. Kallio ehtii väistämään alta pois. Lauri Kivisen pomppu aukeaa ja palo pitäisi tulla. Immo Rautiainen heittää ristitaululle ja Kivisen vaikeudet jatkuvat Toni Kohosta vastaan. Joo. Ja nyt tulee nopea syöttö. Tää on nyt sitten Toni Kohonen pelaa nyt Lauria vastaan, eli semmonen Lauri Kivisen suuri idoli niin vastassa ja nyt syödään sitä itseluottamusta tällä kaikella temppulla, mitä Toni tuossa tekee. Nopeutetaan peliä, hidastetaan peliä ja vähän puheellaankin tossa noin. Ja matala on tämäkin pomppu, Niko Korhonen. Jussila tosi niukin naukin ennättää.
tälle toiselle lyönnille nimenomaan kovakätinen Niko Korhonen vaihdettiin tuolta kakkospesältä kolmospesälle pompun tappajaksi. Ei kuitenkaan onnistunut. Etupesä täynnä. Aleksi Rautiainen lyömässä. Aika lisäkin on edelleen käyttämättä Jomalla. Ja jälleen on vaara, että Juha Niemi jää käyttämättä ja jakso loppuu tähän. Merkki, eipä ollutkaan merkki sakkaus, taisi olla joku sakkaus siinä oli. Joku sakkaus siinä oli, eli Allu Rautiainen. Nyt tulee hyvä vapaa lyönti ja sillä kolmostilanne päälle. Aleksi Rautiainen. Vai tuleeko? Tulee. Just, eli Jussila lähti melkoisen myöhään siitä, mutta heittomatka oli niin pitkä, eli tuli se tilanne. Ja tämä jakso on tietenkin jännityksen kannalta upeata, että saadaan nähdä nyt vielä joka tapauksessa kotiusyritys. Niin, 2 lyöjää jäljellä. Joko se aikalisä nyt tulee. Onko näin? Samu-Kalle Varonen tulee ensin kokeilemaan yhden kerran oman vapaan lyönnin. Jos ei putoa, niin sen jälkeen nostellaan koppia ja jätellään aikalisän jälkeen Niemelle tehtävät. Samu-Kallehan pistää pallon saumaan ja ei sillä muuten Jussila ollut ollenkaan varmasti ajatellutkaan, että tässä saattaisi saumalyönti tulla. Hän taisi korjailla varusteitaan tuolla kolmospesällä. Ja nyt se aikalisä siis tulee. Juha Niemen varassa on. Tuleeko Joensuu tasoihin tällä jaksolla? Jos Niemi ei onnistu, niin Joensuu vie tämän ensimmäisen jakson. Käydä kesäpinna. Kolmosjahti on terveysillä, mutta se on pinna, se sauma. Sitä ei pysty polttamaan ja... Siihen myös se merkki sitten viimeisen. Eikö se viimeinen kyllä turpaseen tulee semmoisia suuntaan? Niin. Ei otettu se korjassa se säästää sen Mielestäni aika asiaa siellä puhuttiin, eli eikös näin ensimmäisellä pallo kolmosjatkeelle molemmat etenijät menevät. Jos juoksu tulee, niin Varonen on kakkospesällä ja mahdollisuus siihen toisen pinnan tekoon myöskin. No juuri näin, ja nimenomaan, että pelataan vielä jaksovoitosta, eli ei lähdetä hakemaan pelkästään yhtä juoksua, vaan se, että ollaan aktiivisia tässä. Näin. Toinen vaihtoehto tietenkin sitten se, että tehdään pieni vaihtolyönti tässä ensimmäisellä. Ja jos se kolmosjatken lyönti menee laittomaksi... Aha. Siinäpä ei ollut haku, ei ole muuten kumpikaan eteniä irti. Niko Korhonen ykkösvaatina liimaa. Oli vapaa lyönti näköjään sitten, mutta nyt sitten nyt tämä... Nyt se menee yhden juoksun hakemiseksi. Joo, kyllä. Merkki päällä. Tosi kauaksi lähtee Niemen lyönti. Ja sitten viimeinen. Kohosella on nyt kaikki aseet Juha Niemeä vastaan. Muistetaan viime vuosilta Toni Kohonen on pärjännyt Juha Niemeä vastaan erinomaisesti. Siinä se syöttö tulee puoli korkea. Niemi pistää pallon maihin ja Rautiainen polttaa etenijän. Sotkamon Jymy etenee jaksovoittoon Mehtimäellä yhden juoksun erolla. Tasainen jakso nähtiin jälleen kerran. Tuomas Jussilaa harmittaa kotipesän kynnykselle, hän pääsee. Hyvä oli mielestäni Niemen lyönnin suunta. Se oli vahdin ja polttajan väli. Mutta miksi ei tehty sitä vaihtoa ja lyöty toisella lyönnillä tätä samaa lyöntiä, jolla on saatu joka tapauksessa tilanne niin kuin yrittämään. Eli tässä ei pelattu nyt jaksovoittoa Juha Niemen kohdalla. Niin, eli ensimmäisellä olisi pitänyt vaihtaa tuohon kakkoselle ja todellakin lähteä sitten toisella lyömään tätä lyöntiä. Tai sitten ensimmäisellä se kolmosjatkeelle, mitä siellä jossain vaiheessa suunniteltiin, mutta ne ovat ollutta ja mennyttä. Ensimmäinen jakso päättyy Jymyn voittoon yhden juoksun. Samassa on toisen jakson ensimmäinen syöttö ilmoilla. Niko Korhosen ensimmäinen lyönti menee takakentälle. Niko Korhonen meni 67% kentälle ensimmäisellä jaksolla ja tässä sirvahtaa juuri oikeaan kohtaan, sillä kyllä Korhosen nopeus riittää. Ja nyt Antti Eteläpää, tämä perinteinen tilanne, kun pudotuspelisarjassa Sotkamon Jymy on vastustajaa vastaan voittanut ensimmäisen jakson, pääsee aloittamaan toisen jakson sisällä. Silloin yleensä nähdään niin prosenttipeliä kuin olla ja voi, eikö näin? Eli jokainen tekee niitä omia ykkössuorituksia, ykköskorin lyöntejä ainoastaan. Kyllä näin se Sotkamo on yleensä pelannut, eli nyt
tosiaankin niin tehdään ihan semmoisia ratkaisuja. Lasketaan, että Niko Korhosen jalkoihin ja Piipponiemeltä semmoinen ratkaisu jo tässä näin. Ja sitten eritoten Niko Mulanen, Roope Korhonen, heidän vaihtokautta myöskin sitten kotiutuslyönnit, niin semmoinen havainto esimerkiksi Roope Korhosesta on, että normaalisti poiketen hän ei mielellään lyö kotiutukseen pieniä lyöntejä, mutta sitten, että tämmöisessä tilanteessa usein ensimmäisellä pieni lyönti ja mahdollisesti saadaan sitten toinen kotiutusyritys jopa samalle lyöntivuorolle. Keskipompulla Piiponiemi järjestelee etupesää täyteen. Hartikainen lähtee viemään kärkeä ja pomppu on korkea. Rautiainen ei lähde heittämään edes palloa kolmospesälle. Räväkkä on Jymyn aloitus. Hartikaisella karvausta ja pomppu on laiton, mutta tässä ehtii Piiponiemi ykköselle. Mitä tapahtuu viimeisellä lyönnillä? Mitä tekee ulkokenttä Joensuulla? Nyt siellä rauhoitetaan tilanne aivan totaalisesti. Tuomas Jussila ohjeistaa. Jussila lähtee tuota etukentältä polttolinjaan pelaamaan. Kallio yksinäisenä pelaajana on jäämässä eteen. Tässä nyt annetaan kyllä Hartikaiselle mahdollisuus myöskin pesien täyttämiseen. Kyllä, näin se käy. Ja nyt se ajolähtötilanne ja Roope Korhonen lyömään. Ja todellakin sitä jaksovoiton jälkeen toisen jakson avaavaa pinnaa, jos Sotkamo tietää sen merkityksen tasan tarkkaan. Katsotaan lähteekö Roope lyömään näppyä, antaako Väisänen linkkua ensimmäiselle. Tosin kyllähän tämä varmasti on jomallakin tiedossa ja muistissa, että näin on monesti tehty, mutta Sotkamo tosiaan ensimmäisessä pelissä painosti tuota Tommi Päivisen puolta ja nyt oli siihen mahdollisuus. Ja siinä se linkku tulee, mutta ei ollut aavistusmerkki. Mutta onko nyt esimerkiksi väärän jälkeen? Niin. Eipä ole. Roopen lyönti Timo Kalliolle. Ja todellakin kolmosvaarin tontilla Päivinen pelaa, jos sinne lyhyttä lähdetään lyömään. Päivisen nopeus verrattuna vierestä lähtevän Eteniän Niko Korhosen nopeus siinä Sotkamo voittaa. Näpin laadusta olisi silloin paljon kiinni. Kuvio muuttuu jälleen ennen syöttöä. Ei ole merkki päällä. Keskisauma on Roope Korhosen yrityksen kohteena. Mikko Kemppainen käy tämän, Tuomas Jussila käy haalimassa tämän pallon. Ja sitten viimeinen lyönti. Roope ei ole onnistunut lyönti missään nimessä ja Timo Kallio tyylittelee pallon kotipesään. Siitä ensimmäinen palo. Edelleen pesät täynnä. Onko Toni Kohosesta sitten lyömään juoksua? Tässä on kyllä Joensuun kannalta tilanne, mikä pitää nyt kestää, kun sen ensimmäisen palon sai alle. Todennäköisesti pari kotiutuspaikkaa tulee, niin Joman paikka olisi tässä nyt haastaa ulkopelillä. Merkki päällä, loistavat lähdöt. Ja nyt olisi ollut juoksu lähellä, olisi ollut lyönti aivan minkälainen tahansa, mikäli kentässä olisi ollut, mutta etulaittomaksi se kuitenkin vihelletään ja nyt lähtee Piiponiemi irti. Tämän jälkeen tietysti hän palasi vasta laittomalta takaisin ja huomasi varmasti sivusilmällä lyönnin suunnan, mutta kun laittoman jälkeen palataan, niin kakkospolttajahan on valunut totta kai sinne koppareiden tueksi. Kyllä, Tuomas Jussila oli käytännössä Jonne Kemppasen edessä tuossa ja otti käypäiset käsiin sieltä ja hänellä on tunnetusti yksi Suomen kovimpia heittokäsiä, niin pystyi tuhoamaan Piiponiemen tuosta noin. Ja nyt tuo loistavasti lähtenyt vuoro 0 palolla ajolähtö, niin päättyy tähän. Jälleen Toni Kohoselta epäonnistunut kopinnosto viimeksi. Joo. Mutta voisiko siinä olla jopa semmonen nyt, että koska Toni Kohonen koputteli sitä mailaa 2 otteeseen, että yleensä pelaajilla on 2 mailaa, kun tulevat pelitapahtumaan mukaan, että hänen molemmat mailat olisi mennyt rikki, mutta tämä on nyt ihan epänormaalia, että en ole nähnyt Toni Kohosen tekevän niin 2 kopinostopaloa samassa pelissä niin kyllä ikinä. Ja tästä heti seuraava yhteenveto. Kysynkin sinulta, Antti Eteläpää, mitä luulet, montako kärpästä seuraavassa ulkovuorossa Toni Kohonen tekee? No sitä on vaikea vielä arvioida, mutta se, että taisteluhenkeä se hänelle luo, että Toni on kyllä semmoinen persona, että hän on varmaan viimeisimpiä henkilöjä, jotka jättää homman niin kesken tai luovuttaa vaan se, että saa vaan raivoa tuhoamaan peliin. Nimenomaan raivoa varmasti tulee lisää, mutta nyt Joman kannalta, nyt se on se otollinen tilanne. Tässä kuitenkin jaksovoiton jälkeen Jymy sai sen painostuksen palottoman ajon päälle. Ja tällä tavoin loppui ja lyönnit jäivät todella huonoon kohtaan ja Timo Kallio pomputtaa itsensä kentälle. Ja Tuomas Jussila tulee vaihtamaan eteenpäin. Jussila pelasi 100% sisäpelin. Toki ensimmäisellä lyöntivuorolla viimeinen lyönti meni laittomaksi, siitä paloi. Sitä hän ei tilastoissa näy. Nyt etenee Kallio loistavasti. Todella hyvä eteneminen. Ei pysty Tuikka polttamaan.
Joo, ja Markus Tuikan puolelle tuo pieni lyönti tulee ja Tuomas Jussila pelaa nyt sitä peliä, mitä ainakin itse näin katsoja-ominaisuudessa odotan, eli keskittyy tuohon kärjen vaihtamiseen eikä lähde liikaa yrittämään niitä läpilyöntiä. Ja toisella vielä oma meno. Ja menee sitten sinne perään, mikä hänen jalat ovat tärkeät tälle joukkoon. Ja nyt siis Mikko Kemppainen numerolla 3. Mielenkiintoinen vaihto omalla tavallaan. Mielestäni jopa odotettu vaihto. Väärän jälkeen pomppu menee laittomaksi, koska omalla tavallaan nyt tuntuu, vaikka Lauri Kivinen aloitti sarjan hyvin mailan varressa, niin sen jälkeen Toni Kohonen on päässyt Kivisen ihon alle ja numerolla 3. Siinä on todella suuri vastuu. Siinä olisi voinut pistää Mikko Kemppaisen tai jopa Jonne Kemppaisen. Mikko Kemppainen on valinta. Tai Henri Riitmanen. Kyllä, kolmoseksi on vaihtoehtoja, mutta se, että Kemppaisen Mikko on näistä pelaajista niin ehkä taitavin ja myöskin kovaa päisin. Eli tarkoitan sitä, että hänen paineensietokyky on kyllä kovaa luokkaa. Ja niin kuin nyt nähtiin tässäkin, että 3. lyönnillä löi tuon hyvän keskipompun. Ja nyt on Joman etsikkoaika tässä näin, että tämä pitäisi pystyä heidän käyttämään hyväksi. Aleksi Rautiainen ja nyt kyllä veikkaan, että maissa pidetään kotiutuslyönti, jotta tilanne jäisi Juha Niemelle eikä välilyöntiyrityksellä. Matala syöttö, merkki ei olisi ollut päällä. Nyt väärän jälkeen on epäonnistunut lyönti Rautiaiselta, se on etulaitoinen ja nyt pitää tehdä taktinen palo Rautiaisen. Mutta sitten nyt pääsee Juha Niemi tilanteeseen. Joo, Allu Rautiainen ei ole kyllä ollut oikeastaan kummassakaan ottelussa ihan omalla tasolla. Että epänormaalia, että tuommoisesta kiltistä syötöstä lyö etuvanerin ton ratkaisulyönnin. Mutta edelleenkin sama tilanne. Yhdellä ristillä Juha Niemi ja Niemi on lyönyt kaksi pinnaa ja onnistunut 50% tässä kotiutuksessa. Merkki päällä! Aivan rajassa joo, se on pinna, pakko olla. Joensuu siirtyy johtoon! Aivan täydellinen näpäytys ja Timo Kallio vielä tulossa. Jälleen Niemi avaa pelin ja Joma siirtyy jaksojohtoon. Upea näppy. Niin pitkä, että Toni Kohosella tuohon ei ollut mitään jakoa. Ja sitten vastaavasti se edellisen jakson lyöntiratkaisu tuohon kakkospesän päälle tarkoitti sitä, että Tuikka makasi tuossa kakkospesässä eikä tehnyt yhtään mitään. Täydellinen lyönti. Ja ajot jatkuvat. Nyt vitoseksi siirretty Lauri Kivinen. Ensimmäinen menee takaa pitkäksi. Ja yksi risti vastataululla. Se tietää todennäköisesti vielä pariakin kotiutuspaikkaa ja juoksu on tullut. Etupelaajalle käsiin. Kakkoselta ei olla irti. Kohonen vielä yrittää ja heittää pallon kolmospesälle, mutta sinne ehti eteen ja takaisin palaamaan. Ja nyt 2 ristiä. Pallo on varmasti nostettava ylös. Eli ei siinä välttämättä tätä 2 yritystä tullut ja tämä vuorohan päättyy tähän näin. Juha Niemestä tulee pallo. Kyllä joo, no. Tässä pitäisi olla huolellinen noissa kopin nostossa. Ne lyödään semmoilla reiluna eikä tommosia näennäisnä, että tippuuko tonne väliin tuo noin. Ei se ehkä nyt Kivinen sitä tarkoittanut, mutta koppi ei ollut laadukas ja nyt hyvä hyökkäys katkesi tuohon yhteen juoksuun, mutta tietenkin sitten se, että heille tärkeä. Tässä vielä tuo Juha Niemen kotiutus. Se osuu aivan rajan ja kiertää rajasta ulospäin ja sieltä vielä joukkueen parhaat jalat ovat tulossa, tietää 1-0 johtoa. Sinänsä vähän toisen luonteinen, aika paljonkin toisen luonteinen pelihän tämä toinen välierä on ollut kuin se ensimmäinen. Tässä on tullut aika tuhottomasti näitä kopinnostovirheitä ja niiden kautta paloja, kun taas ensimmäisessä pelissä niin eihän niitä tullut lainkaan ja todella kovaa tasoista pesäpalloilua nähtiin silloin. Kyllä, ja nimenomaan nyt näitä turhia paloja on tehnyt tämä oranssi violetti joukko, eli Sotkamo. Ensimmäisessä pelissä ei ensimmäistä ja nyt tämmöisiä ihan ällintälli takapaloja niin kopinnostossa, niin niitä on ainakin 4 kappaletta tullut jo tähän matsiin. Että siinä on semmoinen asia, mitä Sotkamon täytyy parantaa. Mutta toki he ensimmäisen jakson voittivat, että he voivat sinänsä paineettomasti pelata. Ja nyt lipsahtaa Väisäsen syöttö. Rautiaisen Immo pääsee vapaataipaleella kentälle ja Immo on ollut kyllä loistavassa juoksussa tällä kaudella. Kuitenkin ikää nyt jo 29 vuotta, mutta vauhti sen kun lisääntyy. Ja yksi esimerkki siitä Rautiaisen juoksukunnosta oli se, kun edellisessä pelissä kotiutuslyöntikilpailussa mentiin 3 pariin enää, niin Immo Rautiainen oli yksi juoksijoista siinä 3 parissa. Kyllä. Korhosen ja Piiponiemen kanssa. Ja Komulasen Jani tää aivan loistava varsi tuohon tyhjään paikkaan. Ja hän on lyönyt 5 kärkilyöntiä tässä matsissa 100% tehoilla.
onko sitten toinen vaihtomerkki päällä? No kyllä tulikuma pelaaja on kyllä kerta kaikki. Siis... Ja kuinka yritetäänkö ottaa väärää Väisäseltä ensin pois? Ei ole merkki päällä. Siinä haettiin läpilyöntiä. Toki nyt voisi uskoa, että viimeiselläkään ei ole, mutta Jani Komulainen on varmasti yksi, tai ellei jopa paras siinä, kuka seuraa tuota takalukijaa. Eli tällä hetkellä Timo Kallio kultakypärässä tuolla takana, niin hänellä on Kosti Rautiainen tuossa niinku takapiruna ja sanoo Timo Kallion liikkeet ja hän pystyy ihan viime hetkessä kääntämään ihan kummalle puolelle hyvänsä. Eli hän odottaa sitä siinä. Niin kuin huomatta siinä syöttötuomarin vieressä Kosti Rautiainen tuo milaa kädessään. Hän on se toinen ilmoitettu. No nyt se saattaisi tulla vaikka. Niin, siis väärän jälkeen. Joo, oli menossa tuolla Immo Rautiainen ja otti liikkeet kolmoselle päin. Kyllä merkki päällä väärän jälkeen, mutta Mikko Kemppainen polttaa. Olipa hieno ulkopelisuoritus Mikko Kemppaisella tuossa noin. Kovaa saumaa siinä yrittää kakkoskopparia kohde ja vientiä päällä. Niukka ehtiminen Komulaiselta. Räpylä syöttö siinä, eli tiesi, että ei heittämällä kyllä millään tapaa pysty polttamaan tuosta ja räpyllä suora siirto, mutta nousi pikkasen liian korkealle. Nyt lyömässä on Kosti Rautiainen, etupesät ovat täynnä, niin Kostista sen verran, niin kuin äsken tuossa jäi juttu kesken, eli Kosti Rautiainen on se toinen merkitty henkilö, joka saa pelinjohtajan Laikkamiehen kanssa olla tuon etukaaren niin sanotusti sisäpuolella. Muiden pelaajien täytyy olla kaaren takapuolella ja lyönti on kentässä. Ei mene aidan alta, ei mene aidan alta. Pesä täyteen kuitenkin. Järkyttävän upea lyönti kyllä kerta kaikkiaan. No se on aivan rajassa. Joo. Ja laittoman jälkeisenä lyöntinä sikäli täydellinen, että etenijät eivät olisi edenneet, jos muutoin. Mutta nyt tuli läpilyönti niin kuin puolivahingossa ja nyt Roope Korhonen sitten taas vastaavasti tänä päivänä 0%. Kyllä, ei vielä onnistumisia Roopella. Niin kuin ei tullut myöskään tämän jakson alkuun. Kovasti Roope katselee tuota kuvioa, että mikä on tulossa ja taas vaihtuu, eli kolmannen kerran jo tässä näet. Ja tappimiehen yli Kiviselle saakka Kopitsi ja Komulainen irtoaa kotipesään ja haavoittuu sinne. Joo, siellä on mailamies on nyt nopea, eli vetää kyllä alas ja tosiaan Roopella nyt lyönnit on mennyt 2 kertaa tuonne Lauri Kiviselle perälle saakka Kopiksi, eli se ei ole lähtenyt painumaan sillä tavalla, mutta Roope on tässäkin kakkostilanteessa äärimmäisen vaarallinen. Ja nyt pääsee suoraan syötöstä eteniä lähtemään. Ja hyvät jalat. Topi Korhonen on kakkospesällä. Jälleen Jussila rauhoittaa ja Jussila tätä ulkopeliä ohjaa pelaajista aina tuosta etukentältä. Edelleen kolmospuolelle. Ja siellä pomppii. Ja viimeinen lyönti. Ilkeästä paikastahan Sotkamo joutui aloittamaan, eli kyllä tässä pitäisi tilannetta tehdä. Joka tapauksessa, että kärki pääsisi lähtemään seuraavaan vuoropariin, vaikka juoksuja ei tulisi. Roope näpittää, Väisänen heittää yli. Roimasti, pallo aidan alta! Nyt taitaa tulla 2 juoksua. Ensimmäinen harralla 2 miestä sukeltaa aidan alle ja 2 juoksua sieltä tulee. Harhaheiton turvin Sotkamo Junior johtaa kamppailua ja Roopekin karkaa vielä kolmoselle ja tuleeko kotiin? Missä on pallon ja kotipesän takana? Roope tulee! Väisänen heittää Roopesta, se pallo nyt tulee. 2 juoksua. nyt oli sekavan oloinen tilanne, eli 2 juoksua tulee ja itse nyt en huomannut yhtään mistä. Sitten pallo sieltä kaivettiin tuolle kotipesän taakse. Tässä siis lukkari Väisäsen heitto menee kauaksi. 2 miestä kotiin. Roope pysähtyi kakkospesälle, lähti sitten kolmoselle ja lopulta kotiin. Eli sieltäkö pallo viskaistaan mainostaulun yli? Ilmeisesti mainostaulun yli ja Mika Väisellä ei ole mitään käsitystä, missä pallo on. Hän ei ole nähnyt koko polttoheittoa. Ei pelaajatkaan. Nyt joku rupesi katsomaan. Joo, Jussila juoksee puolesta kentästä hakemaan verkosta palloa ja että hän ties missä se on, mutta Väisänen no nyt vasta varmaan huomasi, että mikä on. Mutta se tuli tosiaankin tuolta varjoista ja Väisänen ei ollut mitään havaintoa pallosta. Katsotaan nyt tuomaristo kokoontuu.
Ja oliko pallo rajoitusalueella? Rajoitusalue mielestäni ei ollut, vaan se menee kyllä sieltä juuri ulkopuolelta. Eli jos saamme jostain kuva tuonne kolmospesään taakse, siellä menee lippusiima. Tuo mainostaulu, mikä näimme äsken, niin rajoitusalue. Tässä näemme lippusiiman. Rajoitusalue menee sen myötäisesti. Kyllä, mutta se, että polttoheitto kyllä meni ihan tuonne takakentän puolelle. Eli jos ei se siellä ole kimpoillut, että missään tapauksessa se ei tuon lippusiiman sisäpuolelta mennyt tuonne alueelle. Että näkisin, että tuo 2 juoksua kyllä siitä tuli. Ja näin myöskin tuomitaan. Antti Eteläpä, kerro vielä katsojille, mitä olisi tapahtunut, jos rajoitusalue olisi ollut voimassa, minne? No silloin, jos pallo olisi mennyt rajoitusalueelle, niin vain 1 juoksu ja tosiaankin tuossa noin, niin se toisen juoksun tuojat, niin hänet olisi palautettu kakkospesälle. Tai eli yhden pesän yli kyllä. Saa edetä. Kyllä. Ja vastaavasti sitten taas Roope Korhonen, niin. Tai kolmoselle ja takatilanne on jäänyt voimaan ja 1-1 tilanne, eli jos pallo olisi ollut rajoitusalueella. Tyhjä tilanne, nyt täällä on taululla väärät lyöjät, sen vuoksi tässä peliin pistetään 6, eli 8 pitäisi olla seuraava, Jokerihan on sinne seuraavaksi menossa. Kyllä, näin nyt on taulukin saatu kuntoon täällä näin. Niko J. Korhonen siis tyhjään kenttään pyrkimässä. Kaikki oli Joensuun hallussa. Ajatellaan nyt tämä tilanne. Niemi sivalsi joukkueen johtoon Sotkamolla umpisurkea ensimmäinen sisävuoro. Toiseen sisävuoroon Palo jo alle. Sotkamo olisi joutunut kakkoskärjestä pelaamaan. Se oli Roopenkin viimeinen lyönti. Väisäsellä mahdollisuus tehdä Palo muuttuu 2 juoksuun. Kyllä. Ja tilanne on aivan eri. Kyllä, ja se oli todellakin Palon paikka. Eli siinä nyt sitten Mika Väissel tuo heitto aukesi aivan liian ylös. Ja varma Palo vaihtui 2 juoksuun. Se on jännä nähdä, miten Joensuu tästä toipuu. Ainakaan tämä seuraava ulkopelisuoritus ei kovin paljon lupaillut, kun Kallio heittää kakkospesästä pallon ohi. Ja edelleen Markus Tuikala merkkiä päälle. Ei ole Palo, vaikka tiukka tilanne tulee, koska 2 ristiä on taululla. Ja tästä ilman muuta Sotkamo pelaa sen 3. Palon uhalla, yrittää seuraavaa juoksua tehdä. Eipä ollut merkki päällä. Nyt eivät pallot meinaa millään tarrata. On hermostunut Joman joukkue, todella hermostunut. Tuntuu, että punanutut on nyt 2-3 senttiä matalammella. Eli nyt pitäisi pystyä ehdottomasti nollaamaan tämä tilanne ja päästä taas peliin mukaan. Mutta kaikki on todella hermostuneita. Kyllä. Ja tämähän Sotkamo Jymylle kelpaa. Nyt on Jymyllä kyllä todella hyvä paikka. Yleisohje tässä tilanteessa nyt Mika Väisenenkin pitää se muistaa, että hän on se, joka rauhoittaa sen pelaamisen ja pelaa rauhallisesti ja antaa niin kuin omalla pelaamisellaan uskoa siihen peliin. Mutta tämä meni nyt niin kuin sinä sanoit ja mitä me kaikki arveltiin, eli tämmöinen aktiivinen ja pistetään niin kuin puolipakolla tämä vuoro poikki ja Sotkamo pääsi niin kuin puoli-ilmaiseksi tähän peliin mukaan ja johtaa nyt sitten 2-1. Kyllä. Toisen vuoroparin aloittava on päättynyt. Katsotaan nyt vielä harhaheittoon johtanut tilanne. Kahva näppi vasurin lyöjältä lukkarin perään ja aika räikeästi menee yli. No selvä Palo siinä ja niin kuin nähdään, niin se kimpoo tuosta noin. Lippusiimaa ei todellakaan ole lähimainkaan ja nyt se heitto tulee sitten Lauri Kiviseltä varmaankin tuolta jostakin varjoista ja Mika Väisänen ei todellakaan näe. No siinä muuten pallo nyt ainakin huomasi. Joo, ja hän ei tiedä vieläkään, että missä pallo on ja Jussila kiirehtii siellä. Moni muukaan, Tuomas Jussila ainoita varmasti täällä Mehtimäellä, joka tietää mutta ei voinut kyllä Väisäselle heittää vieläkään, eli se olisi ollut tuohon nimilappuun selkää, koska hänen, eli Henri Litmanen oli sitten taas, mikä juosi tuolta polttolinjalta ottamaan sitä polttoheittoa, että. Mutta nyt Litmanen itse on sitten lyömässä ja avaamassa toisen lopettavaa. Ja tästä jätettiin Lauri Kivinen kokonaan välistä sisävuoron alkuun. Eli molemmilla lähti kyllä huonosti pyörimään, kun niin nopeasti noita kopinnostopaloja tuli siinä ensimmäisessä vuoroparissa. Ja molemmilla siis tilanne, kun toiseen vuoropariin mentiin, niin vitonen. Mutta se, että jos Lauri Kivinen jätetään väliin, hän on kuitenkin periaatteessa joukkueen nopeampia ja Henri Litmanen erinomainen vaihtaja, niin se kyllä
viestii myöskin siitä, että minkä takia Mikko Kemppainen tuli numerolle 3, eli Lauri Kivisen jaloissa on nyt varmaankin jotakin häikkää. Kyllä, ja ykköskärkeen tässä ollaan hyppäämässä. Ja tietysti, tai sitten toinen homma se, että nyt Pennanen haluaa pelata vain yhdellä kärjellä, koska Kivinen tietysti hyvä vaihtajakin, Litmanen hyvä vaihtaja, kumpaakaan Eteni ja Jokeri. Omalla tavallaan tulee sellainen olo, että Eteni ja Jokerit, nyt nämä 2 kappaletta joutuvat olemaan turistina kaarella. Jos tulee 0-2 täyttöä, niin silloin tulee jommalle kummalle hommia. 10 pelaajalla pelaa Joensuun. No kyllä joo, ja tietenkin sitten se, että 2 samantyyppistä nuorta Eteniä Jokeria, niin jos siellä Joman organisaatiossa olisi nyt lyöjäpuolen mies, niin varmaankin häntä käytettäisiin tämmöisessä pelissä. Näin on yhtäkkiä jo Timo Kallio lyömässä. Ja korjataan, ei siinä jätetty muuten Kivistä väliin. Tällä hetkellä taulu kertoo, että 5 olisi viimeinen. Joo. No nyt tämän ymmärtää. Joo, kyllä, mutta siellä oli äsken oli kyllä. Joo, siellä oli jälleen taulu väliin. Timo Kallio tällä kertaa pistää pallon väliin. Tässäkin näitä 1 Kallion bravurilyöntejä, mitä Raahessa Kalliolta nähtiin 13 vuoden ajan. Jussila siirtää merkkiä. Ensimmäinen Immo Rautiaiselle. Ja Hartikainen liikkuu taas isosti tuolla, tekee valtavaa työtä. Ja merkistä kakkosjatkeelle. Laittomaksi Jussi Korhonen muuten upeasti kauhaisee. Ja tämä nyt tietää sen, että yhtään hengähdysaikaa ei jää Kalliolle, ja Jussila kopittaa ja katsokaa Sotkamon jyvyn tuulettamista, ja nyt on kyllä syytäkin tuulettaa, ja tässä kyllä tämän tuplahaavan kärjestä sen aiheuttaa kakkoskoppari Jussi Korhonen. Pieniä asioita ison kaavan ja pelin sisällä, mutta tuo Jussi Korhosen kauhaisu laittomaan, niin kyllä, tässä hieno palautus siinä. Ja nyt sitten nähdään nuori Eteniä Jokeri Piironen. Hänen kentälle menon lyönnit on tuo räkäpomppu, mikä menee tuohon siepparin niskaan. Ja nyt sitten uusi tämmönen kahvanäppi, ja ei riitä vielä perusnopeus hänellä tähän näin. Pystärihän on sitten se 3. lyönti, mitä hän tähän käyttää, mutta kyllä, vaikka nuori kaveri onkin, niin Sotkamo suhtautuu vakavasti ja kaikki nämä lyönnit on tiedossa, ja niihin pelataan myös täysin tosissaan. Ja Piirosellakin hän tiesi, että tilanne on se, että Palon uhalla jossain vaiheessa täytyy tällä lyöntivuorolla kentälle pyrkiä, ja ei tämä nyt huono yritys tämä kahvanäppi ollut. Ja nyt on kyllä Mikko Kemppaisellakin mielestäni sellainen tilanne, että viimeiset jalat kyllä ehdottomasti. Samu Kalle-Varonen on vielä Eteniä Jokerina tuossa noin, mutta Kemppaisen Mikolle pitää antaa varmasti kyllä nyt nämä kaikki lyönnit, ja uskoisin, että myöskin näin tehdään. Eli tällä viimeiselläkin on ihan aktiivinen etenemislyönti tuohon noin. Ja pallo väliin Mikko Kemppaiselta, ja se luo pientä uskoa nyt Joensuun leiriin, ja tiukka paikka tulee olemaan seuraavaksi Aleksi Rautiaisella, joka kaipaisi nyt niitä onnistumisia sisäpelissä itselleen. Joo, tuosta Kemppaisen Mikosta voi kyllä sanoa ilkeä syöttö. Allu Rautiaisen kääntönäppy oli semmoinen, että hän ei päässyt sitä painamaan, eli syöttö oli todellakin tuo hankala ja harkittu totta kai Toni Kohoselta. Mutta tuo Kemppaisen Mikko on kyllä semmoinen taisteluilmentymä tässä Joman joukkueessa, ja hän toi semmoista sotkamolaista kulttuuria, että tuumaakaan ei anneta periksi, ja on kyllä varmasti nyt ottaa sen kunnia-asiana tuon numero 3 ja pelaa hieno näpy, mutta välipalo ykköseltä. Pallo jostakin otetaan. Niin, ja tää käy Sotkamolle melkein yhtä hyvin kuin se kärkipalo. Yhden juoksun johtoasema, ja tästä pääsee toisen ristin tekemään. Lauri Kivinen lyömään ja pomppua, ja tästä tulee 3. palo. Lauri Kivisen aset on syöty ainakin tämän päivän osalta. Joensuu ja... Kahden vuoroparin jälkeen tilanne on Sotkamolle siis 1-2. Ja hetken kuluttua ennen seuraavan vuoroparin alkua saamme vielä haastattelunkin kentän laidalta. Ja haastatteluun saamme Joensuun mailasta Henri Litmasen. Jälleen vahva aloitus teillä jaksolle, mutta sitten harmittava tuo harhaheitto. Sekosiko sen jälkeen ajatukset joukkueelle? No en tiedä, ei varmaan se on ajatukset. Vähän huono sisään tuli tähän paikkaan, että
et se auta kun lähtee ulos taas taistelemaan ja niin takaisin sisäpeliin kiinni hyvän ulkovuoron jälkeen. Mitä sisäpelissä, mitä muutoksia täytyy tulla, että saatte tämän eron vielä kurottua umpeen ja menemään ohi? No kyllä laatua pitää saada lyöntejä ja peräkkäisiä onnistumisia, että päästään saadaan miestä kolmoselle ja Juhaniemi lyömään. Tsemppiä jatkopeliin. Jes, kiitos. No Henkalla se oli ainakin selvä tuo kuvio, että miten se homma pitää tehdä. Eli se on hyvä havainto tuo, että Juhaniemi lyömään. Eli hän on se, joka on lyönyt joman juoksut ja varmaan pystyy lyömäänkin. Että Niemen Juha on saanut semmoisen vahvan henkisen otteen myöskin tuohon Kohosen Toniin, että ei kunnioita häntä enää sillä tavalla niin kuin muutama vuosi taaksepäin. Ja kärjestä pääsee nyt Sotkamo lähtemään. Niko Korhosen ensimmäinen lyönti Rautiaiselle, toisella näppi. Rautiainen oli avannut kyllä tuon rajan ja tälle tilaus oli, mutta etulaiton kuitenkin. Ja viimeisellä tietysti nostetaan koppia Sotkamon kärki etenijällä. Sama tilanne vuodesta toiseen, eli 2 lyöntiä aikaa pyrkiä kentälle ja sitten kolmannella ei ole minkäänlaista tarvetta ottaa riskejä. Ja niin kuin tässä tilanteessa ei ole nyt, eli Sotkamoa palvelee jo pelkästään se, että he pelaavat rauhallisen hyvän sisävuoron, eivätkä hölmöile siinä, mitä nyt tässä pelissä on ollut normaalia enemmän, mutta pelata rauhallinen hyvä sisävuoro, tehdä siinä kolmostila, niin välttämättä ei tarvitse edes juoksujakaan tehdä, kun vaan pelaavat sillä tavalla. Ovat nyt tosiaankin periaatteessa 2 juoksua edellä. Eli tiivistän, olenko oikeassa mitä haet, eli kunhan pelaavat sillä tavalla, että itselle jää se tunne, että ovat vielä pelin päällä ja pelin herrana. Juuri näin, eli se, että ne hölmöilyt, mitä on tullut nyt, ne pois. Luotetaan siihen omaan myöskin ulkopeliin ja ei anneta läpilyöntiä. Sillä tavalla Sotkamo pärjää tässä pelissä ja mahdollisesti tulee voittamaankin, jos pystyvät niin kuin, toimimaan näillä ohjeilla. Poikkeuksellinen tilanne. Sotkamon numerot 1 ja 2 haavoittuvat. Tämä on tietysti hyvä lähtö Joensuun ulkopeliin. Niko J. Korhonen, 2 lyöntiä suoritettu, eikä hänellekään tule lupaa viimeisellä. Joo, tuppi on tuosta mailasta 10 senttiä lyhyemmällä tuo maila. Mutta se sitten, että nyt oli hyvä kopinosto, mutta tuossa niin Niko J. Korhosella oli 1-2 huonoa koppilyöntiä, mutta uskoisin, että nyt Antti Hartikaisella on sitten ne 3 lyöntiäkin jo käytössä tarpeen mukaan. Ja vielä tästä näin, kun pari kertaa vielä on jäänyt juttu kesken tuosta Kostin Rautiaisen roolista, niin kun siinä Kostin näette jälleen syöttötuomarin vieressä. Eli nyt jatketaan loppuun saakka se 2 henkilöä ennen peliä joukkueet merkkaavat, ketkä saavat olla tuon kaarien sisäpuolella. Aina siinä on ykköspelin johtaja, joka heiluttelee laikkoja. Ja välttämättä se ei ole kakkospelin johtaja, joka toinen siinä on, niin kuin Sotkamollakin. Eli pelaajista Kosti Rautiainen on merkattu siihen. Sitten kun Kosti lähtee lyömään tai etenemään, niin siellä jää ainoastaan pelinjohtaja. Kyllä, ja Toni Kohosesta mentiin nyt ylite ja numero 5 Immo Rautiainen tulee nyt sitten pyrkiytymään ja menee nyt sitten ensimmäisenä niin kuin etenijänä tässä tilanteessa. Ja Jani Komulainen otetaan heti purkamaan ykköstilannetta. Ja Topi Korhoselle saattaa jäädä kakkostilanne. Tai sitten tällä kertaa vaihdetaan se 2 pesäväliä. Tietää, että ensimmäisellä merkki päällä meneepä Jussilalta nyt helpolla pallo ohitse Päiviselle saakka. Ja Komulainen onnistuu tässä. Mutta siinä on niin kova uhka ja Jani Komulaisen kova lyönti tuntien, niin se, että kun hän ottaa nuo vauhdit tuohon Jussilaa kohti. Nyt epäonnistuu loistavat lähdöt, otti vielä Immo Rautiainen väärän jälkeen aivan lentävä lähtö. Pystymailla näppi olisi riittänyt, kopiksi menee. Kyllä. Sitä tuo Jani Komulainenkin harmittelee, mutta tosiaan hän laittaa niin kovan uhkan tuohon ykkösvahtia kohtaan, että nyt tulee täysillä 190 luille ja sitten tuleekin tuommoinen pitkä varsi, niin varmasti siinä niin kuin Jussilakin sitä tilannetta vähän, niin kuin sanotaan, että pelkäs, että tuleeko tähän. Ymmärrettävästi. Kyllä. Ja sitten Topi Korhonen ja nyt taitaa olla Topi kyllä siinä roolissa, että luvat on 3 lyönnillä yrittää kentälle. Topi pelaa kyllä vahvaa välirasarjaa. Lähtee myöhässä. Ehti silti. Tosi myöhään lähtee. Tosi myöhään. Mutta selvittää kuitenkin tiensä sinne onnellisesti. Kosti Rautiainen. 4 lyöjää jäljellä. Kosti lähtee näpittämään. Ja Jussila pompottaa. Mutta niin, sen harhaheiton jälkeen pallot koko ajan Joensuun ulkopelissä ovat tärränneet. Pelaajalla jos toisella.
Ja Sotkamon Jymy jatkaa sitä omaa hienoa peruspeliään. Rautiaisen lyöntivuorolla etupesä täyteen ja Roopea käytetään vaihtotilanteeseen. Ja kenties yritetään saada samalla lyöntivuorolla myös kotiutuspaikkaa. Puoltaisi, että ensimmäisellä mennään. Syöttö oli matala. Ja sitten Roope pistää todella kuivakkaan lyönnin Jonne Kemppaista kohden. Viedäänkö Kosti kakkoselle seuraavalla? Veikkaisin. Väärähän on alla, eli joka tapauksessa kyllä kotia Mikko Kuosmanen ottaa Roopella. Ja minkäänlaista karvausta ei tule Roopelle. Näin ollen tämä on helppo tehtävä. Ja sitten viimeinen. Ja nyt voisi olettaa, että tulee tuohon Jussilan ja Rautiaisen väliseen saumaan kova lyönti, jolla saadaan myöskin sitten Rautiainen siirrettyä tuohon kolmospesän suuntaan. Tilanne ja kuvio vaihtuu. Muuttuu. Rautiainen vaihtoi myöskin paikkaa, että... Vai olisiko jopa kakkosen rajan, kakkospesä? No nyt se on täysin auki. Niin. Taas vaihdetaan. Näppi ja Päivinen, katsokaa miten on Päivinen vastassa! Kolmosvahdille oikeastaan ensimmäinen lyönti koko pelissä ja kovan paikkaan ja Päivinen on vastassa jo saman tien ennakossa. On jo ykköspesällä miltei tässä vaiheessa. Mutta ei jäänyt huomioimatta myöskään Roope Korhoselta, että jos samalla tavalla tulee vastaan, niin varmasti tulee myöskin kovaa siihen suuntaan. No, se on aina tässä sarjassa lämäri siihen tulee. Niin. Joo. Kyllä. Markus Tuikka, 2 ristiä taululla, toiseksi viimeinen lyöjä. Ei ole merkki päällä. Pallo Mikko Kemppaiselle. Ja näin jätetään Jussi Korhoselle nyt paikka. Melkein olisi odottanut, että Tuikalla otetaan kotiin, koska hänellä on niin hyvät suoritukset tässä näin. Mutta tosiaan nyt viimeisenä lyöjänä Jussi Korhonen. Jussi pelasi kauden alkuun 3 ottelua lainalla Kiteellä, mutta sitten kun Antti Hartikainen loukkaantui, hänet käskettiin takaisin Sotkamoon. Löi muuten muutamassa ensimmäisessä pelissä Sotkamo Superin paidassa 2 kunnaria. Joo, ja on hänellä tässäkin pelissä jo näyttöjä, eli se vaakamaala tuonne kakkospuolelle oli erinomainen tuossa eka jakso. Tosissaan ekaan 5 otteluun Sotkamossa 2 kunnaria Jussi Korhonen löi. Yhteensä 11 lyötyä kertyi runkosarjassa hänen tililleen, eli ihan hyvä määrä kuitenkin. Eteniä on irti, mutta ei ole nähdäkseni enää, kun pallo on kopparilla. Siinä tuomaristo kaikki katselevat toisiaan ja on irti, näin näyttää kolmostuomari, eli siihen päättyy tämä Sotkamon sisävuoro. Kova oli sieltä kyllä taistelu Kostilta takaisin kolmospesälle. Tässähän nyt nähdään uudestaan vielä tilanne. Ei paljon Kosti käynyt irti. Siinä tulee syöksyjä. Kyllähän se tietysti kaukaa kuvattuna, mutta varmasti oikein meni tämä tilanne. Sen jälkeen pikkuvateon Mennään! Äijät tehdäänpä! Mennään! Ja tässä mielenkiintoinen tilannetieto Tampereelta. Manse PP räväytti toisen jakson alkuun 5 juoksua ensimmäisen aloittavalla Raahea vastaan. Kempele Siilijärvi ottelu ensimmäisellä jaksolla 3 vuoroparin jälkeen tilanteessa 3-0. Ja näin Lauri Kivisestä nyt lyönnit lähtivät. Ei Jokeria eteen. Eipä pörrää väliin. Siitä pitää Immo Rautiainen huolen. Ja nyt otetaan Henkka Litmasen eteen muuten Samu-Kalle Varonen Jokereista. Samu-Kallella on hyvät paakamaalla lyönnit ja vaikka nuori on iältään, niin on aika kova lyöntinenkin kaveri. Että... Isä Mikon peliurahan päättyi varsin nuorena jo vuonna 2007, mutta Mikkokin ehti pelata Kiteellä 13 vuotta ja oli voittamassa noita Kiteen mestaruuksia 99, 2000 ja 2005.
Joo, Samukalle on nyt sitä nuorta kaartia, mitä Joensuussa on kasvatettu ja hänestä odotetaan tuohon lukkarin tontille niin kuin Mika Väisäsen työn jatkajaa ja varmaan sitä on niin kuin ajateltu, että olisiko se jo mahdollisesti ensi vuonna. No, käsivaivoja vai ei, mutta edes oma akatemian ykköspesisjoukkuissa Samukalle ei paljon ole syötynyt, vaan pelannut linjassa. Joo, hänellä oli vaikea leikkaus, iso avoleikkaus tuohon olkapäähän ja heitto ei ole ehkä ihan sillä tavalla vielä parantunut täysin, että se muistuttaa vähän semmoista tikan heittämistä. Mutta Henkka Litmanen pelaa hyvää peliä, erittäin hyvä vaakamailla lyönti. Tällaista lyönnöstä tulee mieleen toisten vasurien vastustajan paidasta Jani Komulaisen ja Roope Korhosen suoritukset, mitä tänään ollaan nähty. Ei kalpene kyllä yhtään, kun keskelle keppiin osuu vaakamailalla, niin hienon näköistä se on katsella. Ja sitten Jonne Kemppainen vaihtopuuhissa. Kemppainenkin erittäin hyvä vaihtaja, rooli on ollut tällä kaudella pienehkö kuitenkin. Ja sitten tuolla Artikainen tekee isoa työtä takana, mutta Pystäri mahtuu väliin. Ja sitten on Tommi Päivisellä sisäpelissä ensimmäinen vastuullinen tehtävä. Nyt on pakkovaihto numerolla 8 edessä. 24 vuotta ikää Joensuun oma kasvatti. Ei kovin hyvät lähdöt, mutta pallohan on välissä. Ui. Hienosti otti kyllä Jussi Korhonen ton vastaan, eli tuli tosiaan koko kropalla niin kuin kopparin pitää tehdäkin, mutta Päivinen onnistui lyönnissä rauhallisesti ottaa. Oli yläkertainen pallo, mutta ei hätääntynyt siitä, että näki, että pallo tulee maahan. Jos ei ole pitkään ollut koppari, niin pelasi kuin vanha koppari ton tilanteen, mutta nyt on Niemen Juhan kakkoskärjellä pelattiin ja palottomana ajolähtö. Se tietää, että Juhaniemi pääsee yrittämään kotia. Yhtä juoksua tässä kakkoskärjellä haetaan, eli Niemellä kotiutukset. Ensimmäinen taakse keskelle Piiponniemelle. Eli yhtä juoksua, jos se tulee, niin sitten nostetaan yleensä ylös ja ykköskärjestä lähdetään hakemaan seuraavaa tilannetta. Merkistä ei onnistu Niemen lyönti. Korhonen siinä katselee, että olisiko mahdollisuus ottaa kopiksi tämän? Joo, takakulmaa tavoitteli tuossa noin ja Juhaniemi kyllä varmasti monesti kyttää tässä näin takakeskustaan, mutta tuskin viimeisellä, eli nyt olisi hyvä saa kuitenkin tilanne jatkumaan. Oi, mikä epäonnistunut lyönti nyt Niemeltä. No tässä nyt ei Joensuun kannalta muuta miinusta omalla tavallaan ole kuin se, että Niemi on käytetty, koska 0 palollahan ykköskärki lähtee. Numero 4 viimeinen lyönti ja lyöjä ja Varonenkin on käytetty 5 pelaajalla 0 palolla. Sinänsä vähän erikoinen ja haastava tilanne, sen Sotkamon Jymy tietää. Nyt on Jymyn mahdollisuus napata jokseenkin kenties ehkä jopa helppojakin paloja. Kuinka onnistuu Kallio? Ja Kohosen Toni ei samaan paikkaan sitten syötä, koska edellisellä kertaa Kallio meni siitä kello 5 kentälle ja nyt tulikin tuohon kello 7 ja pomppu suuntautuu hieman väärin. Timo Kalliolla on erittäin hyvä tuo pompputekniikka. Hän lyö sen korkealta ja myöskin erittäin voimakkaasti tuon. Ja nyt sitten tietenkin, että 3. vielä pomppu. Kyllä ajattelisin, koska 0 kuollutta on ja lyöjiä on tosiaankin se 4+1, eli nyt pitää mennä tuonne kentälle. Kohonen tietää, väärääkään ei voi antaa. Välilyönti tulee Kalliolta, tulee kuitenkin viimeisellä välilyöntiyritys ja se on onnistunut. Tuomas Jussila viemään eteenpäin ja Sotkamo pääsee kyttäämään niitä tärkeitä takapaloja koko ajan, joten ensimmäisellä kyllä nyt pitää viedä Joensuun. Sitä Jussila yrittää ja pallo tippuu Jussi Korhosen eteen. Mahdollisuus toisen pesän välin vientiin ja tuleeko pomppua? Nyt pitäisi Jussilan itse päästä etenemään myöskin. Toisella se pomppu laittomaksi ja nyt mielestäni palon uhalla Jussilan pitää pelkässä kakkostilanteessa mennä juoksemaan. Ja palon uhalla mentiin nyt. No hän yritti lyödä tuommoista viistomailaa tuosta ykkösvahia keskipelaajan välistä ja se osui nyt liikaa poskeen ja epäonnistui siitä. Toki nyt sitten se, että tärkein etenee Timo Kallio kakkoselle ja 1 risti, että tässä vuorossa nyt joka tapauksessa Joman pitäisi saada 1 juoksu ja saada peli tasoihin. Ja Joma on ollut kyllä minun mielestä tällä toisella jaksolla aktiivisempi. Ja tuossa kun äsken oli tuo
aikalisän tapainen, niin päättäväinen joukko. Eli oli noustu siitä tilanteesta, mitä siinä heiteltiin, niin nyt se on niin kuin nollattu. Ja näytti siltä, että porukka on nyt taas pelissä täysin mukana. Mutta lyöjät ovat käymässä vähin. Ja tasapeli ei riitä Joensuulle tällä jaksolla. Tietysti niin kuin totesi, se yksikin juoksu olisi paljon, mutta mielestäni kun itse tässä yritän pienessä päässä niin laskeskella, niin Joensuun pitäisi 2 tehdä tässä. Yhdellä ei välttämättä käyttöä, koska sitten tiedetään kuinka vahva Sotkamon Jymy on yleensä aina viimeisissä vuoropareissa, mutta eihän se tietysti aina päde. Piironen ei pääse kentälle, Mikko Kemppainen toiseksi viimeinen lyöjä ja Pompulako lähdetään viemään. Vaihtaa näpiksi, Taituroise kuitenkin etulaittomaksi. Pitääkö nyt sitten itse mennä juoksemaan ja jättää kaikki Aleksi Rautiaiselle? Näin se tapahtuu ja tosiaankin niin nyt on ensimmäisellä luonnollisesti päällä merkki ja nopeaa syöttöä tulee Toni kohdalla, että hän ei jätä yhtään aikaa tähän näin. Katsoo vaan tietysti, että ei ole läpilyöntimahdollisuutta. Joutuuko lyömään? Syöttö on oikein. No niin, 2 juoksua ei pääse kyllä tässä Joensuun hakemaan muuta kuin läpilyönnillä, eli palot eivät ole tulossa täyteen. Ja siihen nyt loppuu. Niin, tässä ei kerkeä edes palot tulla täyteen, kun lyöjät loppuvat kesken. No joo. Ja tässäkin yksi osoitus siitä, miten tärkeää nykypesäpalloilussa, kun on niin tarkkaan roolitettu, että sen lyöntikierroksen saa aina jäämään seuraavaa vuoroparia ajatellen kärkeen tai edes lähes sitä kärkeä. Sotkamollahan jäi heikkoon paikkaan ensimmäisessä sisävuorossa toisella jaksolla, mutta Sotkamo korjasi sen toisessa ja halusi vaan tahalta ei vaikka tehdä sen 3 paloa, että sitten jää 2 vuoroparia jäljelle, joissa päästään sitten ja pelataan sillä tavoin, että kärki lähtee. Kyllä, juuri näin, mutta tosin nyt tällä toisella jaksollahan Joma on tasoittava, eli nyt he voivat tolle viimeiseen vuoroparin sitten mulkata sen lyöntijärjestyksen halutunlaiseksi, mutta tietenkin sitten se, että tämän vuoroparin niin kuin summa summarum, niin harmitus oli niin kuin Joman kannalta se, että luottopakki Allu Rautiainen ei oikein pääse peliin mukaan ja tuossakin hän yritti varmasti aktiivista läpilyöntiä tuolta kolmospuolelta, mutta se ei ollut tarpeeksi laadukas ja jäi tosiaan kopiksi tuohon, että Juha Niemi on pitänyt tasoa, mutta Allu Rautiaisen pitäisi nostaa omaa tasoa, jotta Joma pystyy pelaamaan voitosta. On paikka lyönyt viimeisellä kanssa. Ei merkata sitä asiaa. Vitkosen puolelta menee, kakkosessa menee jaloista pallo. Tai yli se. Sitten takatilanteessa, niin takkokuvioihin. Ketkä osaa pompulua, niin saahan yritys sinne, niin tulee kiire suorittaa. Enää kovaa. Todella tärkeä sisävuoro nyt Sotkamolla. Sotkamon perussuorittaminen edelleen korkealla tasolla, mutta onhan tämä tasaväkinen pari, niin kuin numerotkin kertovat. Sotkamossa edettiin kotiutuslyöntikilpailuun. Ensimmäinen jakso päättyi 1, toinen jakso 2 juoksun erolla. Tänään eka jakso päättyi 1 juoksun erolla ja sama tilanne on tällä hetkellä ennen viimeistä vuoroparia. 1 juoksu eroa. Joo, päättäväinen Joma on päättäväisesti lähtenyt tähän sarjaan ja eivät ole kyllä nyt kunnioittanut sen kummemmin Toni Kohossa tai muitakaan 3K:ta. Eli pelaa itseluottamuksella ja nyt nousee ihan luonnostaankin nuo kädet tuolla ulkokentällä, että se ei ole niin semmoista näennäistä heiluttelua, vaan nyt sillä taistellaan tosissaan. Niko Korhonen ei nyt kovin tyytyväiseltä näytä, pari epäonnistumistaan putkeen. Niilo Piiponiemi etenee ja ennättää! Todella tärkeä kentälle meno. Piiponiemi ykköspesälle, Antti Hartikainen viemään eteenpäin. Sotkamokin tiedostaa tässä kohti sen, että yksikin juoksu olisi kova saldo, koska tasapelijaksolta riittäisi ottelu voittoon. Syöttö on väärin. Vaihtotilanteissa Sotkamon kaaripeli on ollut Väisästä vastaan hyvä. Koko ajan väärät ollaan otettu pois. Kemppaisen heitto! Ei riitä, Piiponiemi on niin nopea pelaaja. Aika moni muu olisi palannut tästä näin. Pomppu aukesi hieman keskelle ja semmonen normaalinkin joukkueen numero 1 palaa tuolla pystyyn, mutta Piiponiemellä on kyllä huima nopeus. Se nähtiin jo tuossa 0-1 välillä, koska hänen oma pomppukaan ei ollut erityinen ja ehti sillä, mutta nyt seuraavana sitten seurataan hänen etenemiskestävyyttä, että miten menee seuraavan väliin. Antti Hartikaiselta tärkeä kentälle meno siihen perään. Vaihtonsa jälkeen Toni Kohonen tulee lyömään. Roope Korhonen siinä etualalla veryttelee ja odottaa omaa vuoroa varsilyönniksi. Viime tingassa Kohonen kääntää, mutta pallo ei lähde juuri mihinkään mailasta.
Ja nyt se vielä korostuu vielä enemmän, eli laittomalla palaaminen, niin 2 syöksyä on ottanut Piiponniemi, että ihan pientä lyöntiä ei kyllä Toni Kohonen voi lyödä ja näkeekin, että oli happoja ja piimää jaloissa, eli niillä Piiponniemen juoksu ei tossa kyllä enää kulkenut. Ei ihme, että vähän puuskuttaa näiden jälkeen. Jani Komulainen ja toinen kärry käy kolmospesältä. Tällä kertaa Timo Kallio, ensimmäisen teki Mikko Kemppainen. Jymy on siirtänyt kakkos-kolmosväliä liki 100% tässä välieräsarjassa ennen tätä. Nyt 2 peräkkäistä käänköä. Ja merkille pantavaa myöskin Jani Komulaisen 3 viimeistä kakkosvaihtoa. Hän on suunnannut lyönnit kaikki tonne kolmospuolelle ja yksikään niistä ei ole onnistunut. Eli kaikista on tullut epäonnistuminen. Joma vetää sitten 0-kuvion tuohon noin, eli voisi sanoa, että tämmöisen perinteisen 80-kuvion ja Mika Väisseltä tulee tolppa tähän tilanteeseen ja rauhoittaako Jani Komulainen? Kyllä, ei. Epäonnistunut lyönti. Ja kuinka monta epäonnistunutta kopinnosta ollaan nähty ja nyt tällaisen paikkaan niin nopeat 3 paloa kuin Joensuu sai, niin tässä voi olla kotijoukkueen kyllä mahdollisuus, mutta edelleen täytyy todeta, Kainuun kultajuna ei varmasti hetkahda tällaisista, mutta yllättävän paljon on Sotkamon Jymylle yhteen peliin sattunut kaiken näköisiä virheitä. Nimenomaan sisäpelissä, ulkopelihän on edelleen rautaa. Kyllä, se on nyt ollut se heidän peruskallio tuossa, että ulkopeli on pitänyt ja sillä tavalla ovat pysyneet tässä pelissä mukana, mutta sisäpeli on ollut kyllä luvattoman heikko. Ja Rautiainen tietysti otetaan jokeriksi, se lienee selvää, kun vitosesta lähtee lyönnit ja onko sitten Tuomas Jussila vai Mikko Kemppainen. Varmasti 2 vaihtoa tehdään, ainakin uskaltaisin odottaa. Samukalle Varonen ja Aleksi Rautiainen vaihtavat ainakin päikseen. Ei tule toista vaihtoa, eli Allu Rautiainen ainoastaan jokeriksi. Noniin, otetaanpa se itse jakso voi. Hei, tulee vaihtoja! Vaihdetaanko me? Joo, Pirron kanssa. Lauri Kivinen ottaa kans puseroa pois, eli laittaa niin jokeripaitaa eli päälle. Piironen tulee aloittamaan. Joo. Aika, no joo, odotetut vaihdokset. Kyllä. Se on 0 paloa, niin se on tullut ensin. Aika lisää ei ole. Ei ole käytetty. No niin, jätkät, hei! Tulkitsinko nyt oikein, jos nollan paloin, puhuttiinko tässä ajolähdöstä, että Aleksi Rautiainen tulee ennen Juha Niemeä? Kyllä, se oli se tuossa kuvio, eli Anssi rupesi heittelemään tässä kynää, mutta joka tapauksessa se, että... Pieneen päähän niin ei tietysti mene tää näin, että miksei Juha Niemeä yli 100 pinnaa pelaajaa sinne pistetä, mutta tämä käy. Tietysti Aleksi Rautiainen monivuotinen luottopelaaja, mutta eihän tässä ole edes minkäänlaista ajolähtöä vielä. Joensuun pitää ensimmäisenä tilanne tehdä ja nyt veikkaan, nyt on se Toni Kohosen paikka, nyt nousta siihen rooliin lautasen äärellä. Hän tietää, tässä on se ratkaisun paikka ja vieraskentältä toinen välierävoitto, niin se olisi kova saavutus ja tähän herraan kohdistuu nyt ainakin minun katseet. Nyt veikkaan, että Kohoselta tulee kovat suoritukset läpi tämän ulkovuoden. Kyllä, ja se sitten tämän seuraa pelitilannetta, eli jos hän kokee, että siellä on jomalla ahdistusta, niin sen tietää, että Toni Kohosella on pallo koko ajan ilmassa. Hän pelaa todella nopealla tempolla. Sitten vastaavasti, että jos jomalle tulee onnistumisia, niin hän hidastaa sitä ja rauhoittaa omaa joukkuetta. Joo, se pelin rytmittäminen. Kyllä. Piironen siis vaihdettiin numeroksi 5. Ensimmäinen lyönti menee Piiponniemelle kopiksi ja toinen jää polttolinjaan ja siinä saa vauhdilla Piironen mennä, ettei pala ykköspesälle. Ja Henri Liitmanen seuraavaksi, eli jokerikolmikko on kyllä tällä hetkellä Joensuulla kovaa tasoa. Juha Niemi, Aleksi Rautiainen sekä Lauri Kivinen. Tosin Lauri Kivisellä ja Allu Rautiaisella tänään ei ollut kyllä parhaat päivät, eli todellakin heidän onnistuminen on ollut varsin kehno tänä päivänä, mutta vastaavasti sitten Juha Niemi on ollut siinä kunnossa, että hän antaisi omilla suorituksillaan mahdollisuuden voittaa tämän jakson. Hyvä lyönti Litmaselta, erinomaisesti Immo Rautiainen nappaa pallon kiinni.
Ja tämä on kupletin juoni, eli Sotkamo lähtee siitä, että yksikään pallo ei saa läpi mennä ja kaikki tehdään se eteen, että läpilyönnit estetään. Eikä Joensuu ole päässyt tässä välieräsarjassa lyömään läpi. Joskaan ei Jymykään. Onko näin? Tästä kunnareita ainakaan olla tehty nyt, kun rupeisin miettimään, niin tällä pienellä päällä, kun tässä joka päivä ympäri Suomea jossain paikkakunnalla ollaan, niin ei oikein muista, onko tässä sarjassa niitä läpäreitä tullut, mutta ei ainakaan paljon. Ei kunnareita ei ole kyllä tullut. Että se on meilläkin tämän päivän päätteeksi tällä tiimillä 4 päivään 4 lähetystä ja 2000 matkakilometriä. Huomennahan molemmat välieräparit huilaavat. Ja sitten tiistaina jatkuu Vimpeli-Kouvola-sarja ja keskiviikkona nyt on iso lyönti Tommi Päivisellä. Eli vielä korkeampi on tämä syöttö. Ja viimeisellä nousee. Ja pallo pudotetaan maihin. Sotkamo pudottaa Päivisen, jotta Mika Väisänen ensimmäistä kertaa joutuu pelissä lyömään toisen jakson 4. vuoroparin tasoittavalla. Ja sehän on selvää, että Tommi Päivistä tässä ei aktiivisesti viedä, vaan se on puhtaasti kopin nosto. Ei nouse tarpeeksi ja käytännössä Sotkamo pelaa kuin vähän takatilanne, eli miehet ovat todella kaukana, koska pientä lyöntiä tässä tuskin tulee. Ja Tommi Päivinen tässä välipäivinä varmasti joutuu koppireeneihin. Oi. Tästä Sotkamo kiittää. Nyt täytyy olla korkea koppi. Katsokaa Sotkamo pelaajia. Aivan ilmainen palo. Nyt oli kyllä todella raju tilanne. Eli Peni Pennanen, pelijohtaja, halusi viedä. Kallio vie välilyönnillä, koska siellä on Lauri Kivinen jäljellä. Jussila tietysti tulee, mutta jos edellinen vaihto Väisäseltä olisi onnistunut, Lauri Kivinen olisi tietysti jokerina tullut vaihtamaan, mutta oli kovaan paikkaan vientiyritys. Ja Jussilan lyönti painuu kopiksi. Se, että Tommi Päivistä lähdettiin viemään, niin se ei sinänsä yllätä, mutta tässä tilanteessa sitten niin se oli vähän ratkaiseva paikka. Koska Tommi Päivinenkin on ihan laatuluokan eteen ja keskinopea kaveri. 3,90 menee alle 30 metriä, eli on ihan hyvä, mutta nyt sitten, että Jussila lyö nyt 2 kertaa, 1 risti taululla, Timo Kallio. Ja takapaloa ei saa tehdä. Niin. Siis Joensuun kannalta. Kyllä, ehdottomasti eikö näin. 2 juoksua pitää tehdä, niin ei. Ja sitten vastaavasti, kun katsotaan tätä Sotkamon kuvioon, niin siihen tulee tämmöinen puoliaura, eli koko keskusta on miehitetty. Kyllä. Eli käytännössä pakotetaan lyömään reunaan. Syöttö on väärin. Nyt pääsee Kallio lähtemään. Puolikorkea syöttö Jussila. Palaa itse ykköselle. Ei kun kärkipalon kuitenkin. Kyllä laskee hyvin Immo Rautiainen. Tietää mitä tekee. Kärkipalo tulee. Ja nyt on Sotkamolla mahdollisuus napata 3. peräkkäinen palo ja toinen välierävoitto. Vääräkohoselta lyömässä on Mikko Kemppainen. Nyt Kohonen pudottaa jälleen tempon. Lähtee heittelemään. Hyvä liike on Sotkamon ulkokentällä. Merkki päällä. Kivinen pistää pallon maihin ja se menee aina 3. kopparille saakka. Etupesät täyttyvät ja Aleksi Rautiainen tulee lyömään. Joo, se Kemppasen Mikko oli se 3 ja hän on pelannut vahvan pelin tänään. Eli on pelannut omalla tasolla, hyvin lähellä omaa tasoaan. Tällä kertaa etuväärä. Nyt saa Joensuu otettua hyvin vääriä pois Kohoselta. Aika kaukana, aika kaukana on Jussila koko ajan. Ja nyt tietysti pitääkin röyhkeitä lähtöjä ottaa, mutta ei liian suurella riskillä Joensuun näkökannalta. Rautiaisen lyönti on huono. Sotkamo Jymy voittaa toisenkin välieräottelun ja on 1 voiton päässä finaalipaikasta. 1 juoksun erolla päättyy molemmat jaksot tässä Joensuun kamppailussa. Ja jos ensimmäinen välieräottelu oli todella kova tasoinen, aivan huippu pesäpalloa, niin Antti, jos pelilliseltä puolelta peliä katsotaan, niin tämä oli eri maa. Kyllä, eritoten sisäpelillisesti oli heikko ja ehkäpä tässä nyt näkyy tää kylmä ilmakin. Pallo ei saanut tänään todellakaan vauhtia, mutta Sotkamo pelasi todella jäätävän hyvää ulkopeliä. Ei tehnyt siinä juurikaan oikeastaan yhtään virhettä ja se riitti tänä päivänä
tämän pelin voittoon. Yksi semmoinen tietysti seikka myöskin, että Juha Niemi jäi jälleen kerran liian vähälle tehtäville. Se on Joensuun kannalta kyllä sellainen, mihin täytyy tulla muutos. Ja tietysti huomio tästä välieräsarjasta. Taitaa olla, että joka jaksolla Sotkamon Jymy on ollut tappiolla jakson alussa. Kämmennut sieltä voittoon 3 kertaa. Tänäänkin molempien jaksojen alussa Joensuu johti ja se on kova joukkueen merkki, kun takaa tullaan. Kyllä, juuri.